Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Tässä jaksossa mulla on vieraana suomalaisen vaihtoehtomediakentän moniottelija Juha Korhonen. Juha on saattanut tulla ihmisille tutuksi muun muassa MV-lehden aiempana päätoimittajana ja TokenTube-videopalvelun perustajana. Tässä jaksossa puhutaan sananvapaudesta, moniäänisyydestä ja median nykytilasta. Mitä suomalaiselle uutismedialle on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana ja mihin me tarvitsemme vaihtoehtomedioita? Puhumme myös disinformaatiosta, informaatiovaikuttamisesta, venäläisestä disinformaatiosta, Putinin trolleista ja yksipuolisesta uutisoinnista Ukrainan sodan ympärillä, joten tervetuloa tämän kutkuttavan keskustelun pariin. Mutta tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun podcastista ja tästä mun kanavasta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä tykkäät tästä meidän keskustelusta, niin laita tämäkin video jakoon sinun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta pidemmittä puheitta, siirrytään keskustelun pariin ja tällä kertaa vieraana Juha Korhonen. Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Tänään puhutaankin sitten mediasta, informaatiosta ja vaihtoehtomedioista, sillä mulla on nyt ehkä suomalaisen vaihtoehtomediaskenen moniottelija vieraana. Tervetuloa Väärinajattelija-podcastiin, Juha Korhonen. Kiitoksia kutsusta ja tämä on kunnia olla tällä kanavalla mukana. Ihan mahtava, kun tulit vieraaksi, sillä sä oot ollut, Juha, pidemmän aikaa mulla mielessä ja mehän ollaan tuolla miekkareissa törmätty tässä vuosien varrella ja mä niin kuin ajattelin ylipäätään, että olisi aika mielenkiintoista puhua tällaisesta suomalaisesta vaihtoehtomediasta, koska se on verrattain nuori ilmiö, mutta sä oot ollut hyvin aktiivinen toimija ja osa saattaa sut tunteakin ehkä MV-lehden ajoilta tai sitten TokenTuben perustajana, mutta ehkä mä annan sun omiin sanoin esitellä itses. Eli jos siellä nyt on uusia katsoja, joille sä oot niinku ihan tuore mies, niin ihan vapaasti mitä haluat kertoa, niin kuka on Juha Korhonen? Joo, terve vaan kaikille. Ensimmäisen vaihtoehtomedian perustin Nyky-Suomen 2016 alusta tai 2015 loppupuolella, mutta päivänvalon se näki sitten 2016 heti alussa. Ja siinä oli semmoinen vajaa 10 hengen porukka, mikä kyllästyi tähän yksipuoliseen uutisointiin ja ei tavallaan tuotu niin kuin kolikon toista puolta esiin. Ja sitten kun kuitenkin seuraa maailman mediaa, niin Euroopassa ja varsinkin Jenkeissä on vaihtoehtomedia niin kuin noussut tosi isoa ja merkittävää roolia. Ehkä se oli myös halu sille vaikuttaa, vaikka medialla ei saisi periaatteessa vaikuttaa, mutta kylmä totuus on se, että niillä vaikutetaan. Medialla ohjataan kansaa ja se on äärimmäisen, siis se on tärkeä asia ja merkittävä asia yhteiskunnallisesti. On se yhteiskunta sitten iso tai pieni, niin se muokkaa ihmisten mielipiteet. Ja mä silloin Nyky-Suomeen perustajassa mietin, että pakko meidän tänne Suomeenkin saada laajemmalla rintamalla. Täällä oli jo syntynyt silloin MV-lehti ja se oli mun mielestä vähän enemmän semmoinen niin kuin läppälehti, miten se Iljasen alkuun laittoi. Ja siellä oli niin kuin naurunaamoja ja tämmöisiä, että mitä noi uutisoi tuolla ja tuommoista. Mä halusin tehdä vähän semmoisen asiapitoisemman
median, ja nyky-Suomessa tulikin semmoinen, ja se kasvokin sitten toisiksi suurimmaksi vaihtoehtomediaksi Suomessa. MV-Lehti oli isompi ja nyky-Suomi sitten kakkosena, ja eri vaiheiden jälkeen sitten siitä menin MV:n puikkoihin, Ilja vangittiin, ja no, niin kuin mä oon aika monelle sanonut, siitä voisi kirjoittaa kirjan, vaikkei se kestänytkään kuin vuoden, mutta on elämäni ehkä raskain vuosi, mutta opettavin. Se näytti sen, mikä se on se vastustaminen Suomessa, ketkä ne on, millä tavalla vastustetaan. Ja sitten parhaimmillaan, miten sillä pystyy sitten tuomaan yhteiskunnalliseen keskusteluun asioita. Ja kuinka paljon ihmiset haluaa sitä, koska sillä oli todella isot lukijamäärät. Ja sitten sinne tuli myös uutisvinkkejä sitä myötä tosi paljon. Ja tietenkään kaikkea ei pysty uutisoimaan, niin se näytti sen puolen, mikä jää uutisoimatta. Ja sitten toisaalta siinä pahammassa niin se näytti sen, että kuinka kateellisia, katkeria, pahoja on ihmiset, mitkä haluaa tuhota. Ne on valmiit tekemään ihan mitä vaan. Et se oli opettavainen vuosi. Ja ei, varmaan tässä lähetyksessä mennään syvemmin sitten näihin eri ajanjaksoihin, mutta se oli ehkä semmoinen, sanotaan, että en mä siihen uudestaan enää lähtisi, mutta se oli erittäin tarpeellinen kokemus, kun halusin kuitenkin myös sen MV:n jälkeenkin sitten olla jollain tavalla tiedonvälityshommissa mukana. No, MV:n aikana jo syntyi idea niin kuin radiosta, ja semmoinen olikin vähän aikaa, ja sekin meni tosi hyvin. Siellä oli tosi paljon kuulijoita, eli MV-lehden jälkeen perustettiin nettiradioporukoiden kanssa, vietettiin aikaa. Se oli vähän enemmän semmoista yhteisöllistä, että siellä oli chatit sitten lähetyksiä aikana ja jengi voi soitella sinne, niin että siinä haettiin paljon enemmän sitä kuin mitään paljastuksia, eikä siellä ollutkaan mitään paljastuksia. Se oli vähän semmoista hengailla kansanradiotyyppisesti, että saadaan olla vapaasti sitä mieltä, mitä halutaan olla chatissa ja soittamalla sinne. Ja siellä oli ihan tuhansia kuuntelijoita aina iltaisin. Ja se oli ehkä semmoinen mielekkäin projekti, mikä mulla on ollut. Ja siinä ei oikeastaan vastustamista ollut minkään näköistä, koska ei siellä uutisoitu oikein mitään. Mutta se oli kiva projekti. Sitten oli aika vaan mennä eteenpäin ja siinä koko aika oli kuitenkin halu uutisoida asioista, tuoda epäkohtia esiin, tuoda sitä isojen medioiden, mä kutsun sitä propagandaksi, että uutisoidaan vain yhdeltä kantilta asiasta kuin asiasta. Niin syntyi sitten ideaa jostain vähän isommasta ja se muhi siellä aika paljon ja sitten totta kai kun striimattiin ääntä, ja sitten alettiin miettiä, miksei voisi striimaa video. Ei me sitten oikein saatu sitä hommaa käyntiin, ja sitä jonkun verran työstettiin jo niin kuin etukäteen, ja sitten se vaan jäi, ja sitten tuli korona, ja YouTube alkoi niin kuin poistamaan kaikki. Ihan siis kaikki, missä mainittiin korona. Ja silloin mä vaan niin kuin yksi ilta mietin, että nyt on sen aika. Ja viikko siitä, niin meillä oli Token Tube pystyssä. Lyötiin se rahat kiinni siihen. Hommattiin se porukka siihen ympärille. Ja se tosiaan rakennettiin viikossa se hässäkkä. Ja se lähti tosi räjähdysmäiseen kasvuun. Siitä saadaan kiittää Jaska Love. Se tuli sinne striimaan. Se toi ihan valtavan määrän ihmisiä mukana. Ja se oli haastavaa silloin, koska se räjähti niin käsiin, sinne tuli yhtäkkiä niin kuin ihan todella paljon ihmisiä. Ja siitä tuli niin kuin yhteisö periaatteessa niin kuin yhdessä viikossa.
että siellä jengi, sitten tuli semmoinen tabu tavalla, toukkeni, kaikki puhu toukkenista ja semmoinen älytön hypetys ja sitten nämä vastarannan kiiskit, riiheläiset ja tämmöiset näin, niin hyppäsi takajaloille, että ei, toi ei saa olla tuolla ja tuolla kerrotaan jotain ja ne on folioita ja salaliittoteorioita ja kaikkea. Mutta siinä lyhkäisesti toi mun taival tohon, että kyllä siellä on aina ollut halu vaikuttaa ja mä näen jotenkin, että toi tiedon välitys on kaikista tärkein asia ja ehkä semmoinen palkitsevin asia, millä sä pystyt vaikuttaa yhteiskuntaa ja kyllä se, vaikka se vähän niin kuin naivilta kuulostaa, niin kyllä se mun halu on vaan, että totuus tulee julki. Mistään muusta ei ole kyse, ainakaan mun tekemisessä. Että jotkut uskoo, jotkut ei, mutta se on se mun perimmäinen tarkoitus. Joo, ja sullekinhan, Juha, on soviteltu jos jonkinnäköistä hattua, että susta tosiaan Riiheläinen tuossa niin kuin verkkoluennolla puhukin niin kuin suomalaisen disinformaatiokentän sarjayrittäjänä, ja Yle on ainakin sovitellut sulle tätä Putinin trollin hattua, ja puhutaan tässä kaikesta niin kuin tänään, mutta mun mielestä kans niin kuin semmoinen, niin kuin mä oon itse sananvapauden kannattaja, ja se sananvapaus meillä on kaventunut kaiken aikaa, ja kyllä mä luulen, että sen iso osa ihmisiä on huomannutkin näillä tekkialustoilla, että ehkä toi korona oli semmoinen, vaan se toi tosi näkyväksi sen sensuurikoneiston, mikä siellä on olemassa. Että tosiaan kaikki videot, jotka käsitteli jollakin tavalla covidia, niin eihän noin niin kuin isot tubettajatkaan uskaltanut mainita sitä edes nimeltä, koska saattoi olla, että menee vähintäänkin mainostulot videolta ja tosi helpolla kynnyksellä kaikki videot otettiin alas, että kyllä niin kuin token-tube tuli niin kuin todella tarpeeseen, ja siitä puhutaan tuossa myöhemmin lisää, mutta onko sulla, Juha, joku semmoinen tietty kohta tai ajanjakso, jossa susta tuli väärinajattelija, jolloin sä lähdit niin kuin katsoa tätä maailmaa eri vinkkelistä, tai tuli sellainen olo, että ehkä kaikki asiat ei ole ihan silleen, niin kuin ne meille mediassa esitetään? No ei ehkä, siis isommassa mittakaavassa on. Mutta mä oon aina ollut tosi kriittinen ja haluan penkoa asioita ja mä teen kaikki asiat niin kuin ihan niin perusteellisesti kuin olla ja voi. Mutta kyllä se oli niin kuin toi 2015 maahanmuutto ryntäys silloin ja mediat kertoi, että ne kävelee sieltä Keski-Euroopasta ja Etelä-Euroopasta tänne näin ja samaan aikaan mä sain videon sitten Ruotsin puolelta, missä niin kuin paperilapulla järjestetään juniin ja ne viedään Tornioon sitten ja laitetaan kävelemään sieltä. Silloin mä tajusin, että tämä on niin kuin johdettua ja suunniteltua tämä homma ja media kirjoittaa niitä nyhkytarinoita, että ne on painut sotaa sieltä ja sitten kun mä näin, että ketä sieltä tulee, niin ei sieltä tullut niitä perheitä, mitä uutisoitiin tulleen, ja silloin mä tajusin sen, että tälle asialle on jotain tehtävä ja haluan alkaa tekemään, että näitä ei voi jatkuu. Ja ehkä se siitä, koska se oli se mun isoin herääminen siihen, mitä media uutisoi, niin ehkä se on sen takia jäänyt mulla vahviten päälle se, että tiedon välitys on se kaikista tärkein asia. Joo, ja se on ihan selvästi semmoinen niin kuin ajanjakso, jos mun pitäisi silleen niin kuin pohtia, että missä kohtaa tämä niin kuin jollakin tavalla niin kuin muuttui se mediaympäristö, niin ihan selvästi se, niin kuin se krimin valtaus silloin juuri vuotta paria aiemmin ja sitten se vuoden 2015 just tämä pakolaisaalto, niin siitä lähti jotenkin toi mediakenttä muuttumaan ja sitä muutostahan me ollaan saatu niin kuin todistaa tässä kaiken aikaa ja ehkä niin kuin nämä viimeiset vuodet on osoittanut aika surullistakin yksipuoleisuutta tuossa niin kuin meidän median uutisoinnissa. On kyse sitten koronasta tai Ukrainan sodasta tai nyt tästä niin kuin Israelin ja Palestiinan tilanteesta, niin se on
sanotaanko, että me ei kaikkia niin kuin näkökulmia asioihin saada, mutta niin, sä puhuit tuossa, kun aloitettiin, niin siitä vastustuksesta, ja siitä mä haluan niin kuin jutella sun kanssa, ketkä siellä oikein, niin kuin, tai kysytään nyt tähän väliin, ketkä sun mielestä on niin kuin isoimpia tavallaan tämmöisen vaihtoehtomedian vastustajia? Mistä se tulee se vastustus? Miltä taholta? Onko se nämä perinteiset mediatalot vai millä tavalla sitä painetaan alas? Joo, kyllä se on ne kilpailijat siellä. Eli meillä on Yleisradio, mikä toimii verovaroin. Heidän ei tarvitse kilpailla yhtään mistään, mutta sitten meillä on kaupallisia medioita täällä monta sataa Suomessa. Tosin niitä hallitsee kyllä sitten niinku aika lailla samat omistajat, että mediatalot ja mediatalolla työskentelevät ihmiset on se, mikä tekee kaikkensa, että tänne ei pääse syntymään samanlaista vaihtoehtomediaa kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa on tai Briteissä on. No itse asiassa kaikissa Euroopan maissa alkaa olla jo, että me ollaan Suomessa niin pahasti jäljessä tämän vaihtoehtomedian kanssa kuin ollaan ja voi. Mutta ehdottomasti on median alan työntekijät, onko ne sitten blogisteja siellä, onko ne sitten ihan toimittajia siellä. Ja sitten kyllä mediatalot laittaa myös rahaa siihen, että viedään niihin kuluttaviin oikeudenkäynteihin. Ne laittaa monta sataa tuhatta niihin rahaa, että ihmiset saadaan kuormitettua oikeudenkäynteihin, niistä tehtaillaan rikosilmoituksia. Ja aina asia ja se on kallis sitten se asia, ja sitten kun sä häviit niitä juttuja, niin sä maksat niitä loppuelämässä sitten monen 100 000 euron korvauksia, vaikka niin kuin oikeastaan mitään ole tehnytkään. Niin kyllä se on se iso vastustaja siellä, että ihmisillä on vähän semmoinen harhakäsitys, että meidän viranomaiset on se isoin vastustaja, mutta en ole minä ainakaan kokenut semmoista. No oot sä itse joutunut, tai koet sä, että sua on niinku vainottu tässä jossakin kohtaa, että onko susta niinku tehtailtu jotain rikosilmoituksia, oot sä joutunut itse tähän tällaiseen putkeen käymään näitä taisteluita? Joo, on toki. Esimerkiksi Jessica Aro on tehnyt musta useita rikosilmoituksia. Ne on kaikki torpattu poliisin puolelta. Siis on musta varmaan semmoinen, jos jotain pitäisi veikata, niin 30-40 rikosilmoitusta on tehty, mutta yksikään niistä ei ole mennyt tuonne oikeussaliin asti. Tämäkin mä nostan kyllä niin kuin ihan meidän viranomaiset siinä mielessä hyvässä valossa esiin, että ne osaa myös suhtautua näihin maalituskampanjoihin. Ja sit nämä rikosilmoituksethan tehdään sitä varten, että muun muassa Jessica Aro, se tekee vaikka läjän rikosilmoituksia minusta. Menee seuraavana päivänä Twitteriin, twiittaa asiasta, että hän on joutunut tehdä tästä häiriköstä, maalittajasta, vainoajasta useita rikosilmoituksia. Ne on vireillä nyt, vaikka ei poliisit ole tullut mitään tietoa. Ja sitten vuoden tai puolentoista vuoden päästä poliisi ilmoittaa, että ei ole niin kuin esitutkinnalle tarvetta. Eli tällä yritetään vaan niin kuin maalittaa sitä mediassa työskentelevää kautta pyörittävää ihmistä, ja se on äärimmäisen kuormittavaa. Ja ollaan nähty tapauksia, missä muun muassa Jessica Aro hakee lähestymiskieltoa tämmöisille tiedonvälittäjille, mitkä on muun muassa uutisoinut tai kertonut jotain Jessica Arosta, ja ne ihan paikkansa pitäviä tietoja, mutta ettei vaan saa kertoa mitään. Ja sen takia nämä toimittajat hajaa niin kovaa tällä hetkellä maalittamislakia. Ne on ottanut siihen mukaan, että se koskisi viranomaisia ja toimittajia. Ja EU:ssa tätä ajetaan nyt tällä hetkellä todella kovaa läpi. Eli toimittajia ei saisi kritisoida ollenkaan. Eli nyt kun näiden kymmenet tai sadat rikosilmoitukset eri ihmisistä on torpattu, niin nyt kun ne saisi tämmöisen maalituslain, mikä koskisi vain ja ainoastaan toimittajia ja viranomaisia ja jotain muita,
eli normikansaa ei ollenkaan, niin silloinhan ne saa ne rikosilmoitukset läpi, ja silloin me istutaan siellä salissa sitten vastaamassa niistä asioista, koska toimittajia ei saa kritisoida. Saanko mä kysyä, mikä tässä on ollut rikosnimikkeenä? Onko se häiriköinti vai vihapuhe vai ihan koko sarja? Joo, kyllä se on koko sarja, mutta vainoamisesta se yleensä puhuu, tai sitten on jotain rasistista eli viharikosta tai jotain tämmöistä näin, mitä se yrittää sieltä aina tehdä sitten. Että, ja siis niin kuin tässä nyt nousee ihan turhaa Jessica Arovaa pelkästään esiin, että onhan niitä tosi paljon muita, mitkä tekee saman lailla, ja ne ei ole niin näkyviä henkilöitä tuolla. Niillä on omat ryhmänsä tuolla WhatsAppissa, Telegrammeissa, niillä on jopa omia keskustelupalstoja, mistä ne sitten johtaa sitä hommaa, masinoi sitä, että hei, kymmenet ja kymmenet ihmiset alkaa jotain tekemään, vaikka esimerkiksi hyökkää palvelimien kimppua, että palvelimen tarjoajalle lähdetään viestiä, että hei, tämä on Putinin trollit, katon nyt tuolla Venäjän lippu yhdessä videossa, mutta sille ei ole mitään väliä, mikä se videon sisältö on. Niin kuin, että sillä vaan osoitetaan, eikä ne palvelimen pyörittäjät siellä osaa suomea, mitä ne yleensä on, niin kuin, esimerkiksi vaikka Tokenissa oli. Niin meidän useita palvelimia sammutettiin sitä varten, että sinne masinoitiin iso kampanja, missä kymmenet ja kymmenet ihmiset lähetti sähköposteja sinne ja kertoi, että tämä on Putinin trollin kanava ja Venäjän vaikuttaa ja Venäjä sitä ja tätä. Se on yksi keino vaikeuttaa ja kuormittaa asioita ja sitä pyörittäjää ja sitä organisaatioa. Ja sitten siihen kaikki rikosilmoitukset päälle, mustamaalaukset mediassa, mediahan tukee sitä. Esimerkiksi Yleisradio on tehnyt musta juttuja, ihan käsittämättömiä juttuja, että just Venäjä sitä ja tätä ja valhetta siellä ja täällä ja disinformaatio. Ikinen ei osoita, mikä se disinformaatio on, mutta ne tekee ne jutut vaan sen takia, että ne saa tukea just näille maalituskampanjoille, ne linkkaa ne sinne mukaan, että kattokaa meidän valtiollinen media on uutisoinut tämmöistä. Ja sitä rataa, että se on hyvin johdettua, ja olisi kiva saada joskus tietää, että mikä se taho on. Tuossa kun alussa mainitsit, että 2014 muuttui asiat tosi paljon mediassa, niin teki Krimin valtauksen myötä. Tänne Suomeen syntyi mediapooli, ja se syntyi sen Krimin valtauksen myötä, ja sen ensisijainen tarkoitus on turvata tiedonvälitys poikkeusoloissa, mutta sitten tuli ihan kaikkea muuta, mihin se oli niinku myyty niin sanotusti, ja mihin sille rahoitus löytyi. Et siinä on sisältöryhmä esimerkiksi, mihin tämmöinen tarvii sisältöryhmää, mediapooli. Miksi niitä pitää tämmöisenä aikana, kun Suomessa on rauhallista, ja miksi niitä pitää miettiä mitään sisältöä? Kaikki sisältöryhmään kuuluvat on salaisia. Niitä ei saa kertoa. Kukaan ei tiedä, tai joku tietää tietysti, mutta niitä ei saa kertoa. Siellä on Yleisradion päätoimittaja Jouko Jokinen on ainut, mikä vetää sitä ryhmää. Se on julkista tietoa. Kaikki muut on salassa. Eikä tarvitse olla kummonen Einstein, näitkin nimiä, mitä tässä on nyt pyöritelty, että mikä pääsee ainakin vähintäänkin vaikuttamaan siihen ryhmään, jos se ei nyt jopa kuulu siihen ryhmään. Joo, tämä mediapooli on niinku ihan äärimmäisen mielenkiintoinen asia, ja myös niinku mistä puhuit, toi systemaattinen maalittaminen, niin et ole ainoa ihminen, joka kertoo siitä, ja mä oon niinku tässä vuosien varrella kuullut tästä, ja mä oon ollut silleen, että voiko tämä nyt ihan oikeasti pitää paikkaansa tässä maassa, mutta tavallaan toisiinsa liittymättömiltä ihmisiltä, niin mä olen kuullut tällaisista niin kuin ilmiantokampanjoista, ja niitä on aina sitten niin kuin välillä varsinkin joidenkin aihepiirien ympärillä, niin niitä tulee sitten niin kuin paljon helpommin, ja voidaan jutella tostakin, mutta niin, miten sä Juha näet sen, niin kuin, sä tuossa kuvasitkin sitä mediapoolin toimintaa, mutta siis ilmeisesti mediapooli oli myös aika aktiivisesti tuossa, niinku, tai sen niinku nousi myös tuossa niinku korona-aikana, ja oli spekulaatioita siitä, että johdetaanko jotenkin meidän uutisointia
tiettyyn suuntaan, tukemaan tiettyjä narratiiveja. Harjoittaako se mediapooli oikeasti niin kuin jonkinlaista sellaista niin kuin ylempää ohjausta medioille, jonka pitäisi lähtökohtaisesti olla itsenäisiä? Joo, siis ehdottomasti kyllä. Ja varsinkin korona-aikana se tuli hyvin esiin. Ja vielä enemmän nyt Ukraina ja Venäjän sodassa tulee vielä enemmän. Mutta jos koronasta puhutaan, niin siis toimittajat on jopa twiitannut asiasta, että heitä on ohjeistettu, että koronasta pitää näin ja näin uutisoida jostain tietystä asioista tai kannustaa ihmisiä ottaa rokotetta tai jotain tämmöistä. Ei se ole niin kuin, se ei ole enää mikään salaisuus edes. Ja, mutta se, että kun ne ei nouse ne asiat vaan keskusteluun, se on se niin kuin meidän ongelma. Jos menet katsomaan mediaa nyt, googletat vaikka, että koronarokotteiden joku haittahomma. Sä saat sinne saman tien tulokseen, että yksi semmoinen uutinen, pieni uutinen on jossain tehty. Ja sitten kun sä menet möykkäämään tonne noin, että hei, ei näistä ole uutisoitu yhtään mitään, että sitten ne näyttää sen yhden artikkelin, että on, ollaan me uutisoitu täällä. Mutta kun ei nouse keskusteluun ne asiat sieltä, se on se ongelma meillä. Eli media turvaa oman selustansa sillä, että ne tekee sen pienen uutisen, ei laita etusivulla sitä, ne laittaa sinne kotimaan kategorian alle, minne ei kukaan mene. Kukaan ei lue siellä uutista. Ja tällainen turvaa. Tässä Ukraina ja Venäjän sodassa on ihan täsmälleen sama juttu, että katsotaan vaikka 2015 vai mitä se oli, kun se Krimi oli jo vallattu, niin silloinhan se eskaloitu siellä vielä pahemmin. Oli Maidanit, kaikki nämä. Ja Ilta-Sanomat, Arja Paananen, Venäjän erikoistoimittaja, teki uutisen, missä Ukraina-fasistit oli polttanut talon, missä oli jotain kymmenen itä-ukrainalaiset, mitkä oli Venäjän mielisiä ja kielisiä. Ja siitä tulikin sitten hirveä meteli, ja sen jälkeen mitään uutisointia enää nähty, että mikä se on se perimmäinen syy siellä Ukrainassa sotia. Ja eduskunnassa puhuttiin siitä, Sauli Niinistö on vedonnut Venäjää, että Venäjän pitää puuttua siihen asiaan jollain tavalla. Kun me katsotaan nyt Sauli Niinistön kommentteja, Stubbin kommentteja, tämmöisiä näin, niin ne on muuttunut aika paljon, ja samalla on muuttunut media uutisointi. Eli kyllä sitä voimakkaasti ohjataan. Joo, ja tätäkinhän, siis siinähän on jotenkin, niin kun se meni sen Krimin myötä, alettiin puhumaan niin kun venäläisestä disinformaatiosta ja venäläisestä informaatiovaikuttamisesta enemmän ja enemmän, ja nyt tuntuu, että tavallaan minkään semmoisen näkökulman, vaikka toi mitä sä äsken sanoit, niin tällaisen näkökulman esiin tuominen, niin se jotenkin niin kuin mielletään venäjämieliseksi tällä hetkellä. Eli se on niin kuin, tämä on mun mielestä tosi niin kuin ongelmallinen tämä tilanne, missä me ollaan mediassa tällä hetkellä, ja kyllä mä niin kuin uskon totta kai, että Venäjältä voi tulla informaatiovaikuttamista, ja varmaan tuleekin, mutta siis jotenkin, jos katsoo niin kuin Ukrainan tilannettakin, niin siinä on mun mielestä niin kuin tosi epätoivosta saada niin kuin selville jonkinlaista totuutta, koska tietää, että niin kuin Venäjältä tulee yhtä informaatiota, Ukrainassa tulee yhtä informaatiota, meidän lännen koneisto painaa yhtä informaatiota menemään, ja meiltähän on tavallaan niin kuin myös pääsy siihen venäläiseen mediaan niin kuin evätty, että mehän ei kuulla niin kuin keskusteluja tai näkökulmia, mitä siellä käydään tällä hetkellä. Niin tämä on niin kuin, koska jotenkin mun mielestä pitäisi niinku kuulla kaikki puolet, että sä voit niinku muodostaa mielipiteen, mutta tätä pidetään niinku ilmeisesti aika niinku vaarallisena ajatuksena tällä hetkellä. Joo, tämä on niinku todella vaarallinen aihe puhua. Mä oon tottunut siihen, että mua haukataan Venäjän trolliksi, mä en enää sit niinku juurikaan välitä. Mutta se, että jos me katsotaan mitä tahansa sotia, niin sodan osapuolet jakaa sotapropagandaa. Ja nyt me käydään niin kuin muka tuolla Ukrainassa sotaa, missä vain toinen osapuoli jakaa sotapropagandaa. Mikä on niin kuin täysin järjetön ajatus. Me ollaan ajateltu, ja meistä puhutaan, että suomalaiset on tosi medialukutaitoisia. Mutta nyt kun meillä tuutataan tuonne, me avataan vaikka Yleisradio. Ja Yleisradio uutisoi, että Ukrainan tiedotus kertoo näin.
Sä voit lopettaa sen lukemisen siihen, koska se on sotapropagandaa. Mutta me suomalaiset uskotaan se jostain syystä, koska meillä on niin silmitön se Venäjä-viha. Me halutaan uskoa, että Ukraina voittaa. Meillä aivot sulaa siinä kohtaa, kun me vaan saadaan se otsikko siihen, että Ukraina tiedottaa. Ja ne tiedottaa sotapropagandaa, ei mitään muuta. Ihan niin kuin Venäjä, ihan niin kuin Jenkit, ihan niin kuin Iraki, ihan niin kuin Afganistani, ihan niin kuin Israel, ihan niin kuin Hamas. Mutta Ukraina on jostain syystä ihmisten mielestä se, mikä ei tuota sotapropagandaa ollenkaan. Ja kaikki uskotaan. Mä oon vähän pettynyt ihmisiä siinä, että se terve järki unohtuu siinä kohtaa, kun me halutaan jotain niin paljon. Me halutaan, että se Ukraina menestyy siellä. Mutta järki unohtuu. Joo, ja se on semmoinen, mun seuraajat tietääkin, mä aika paljon niin kun seuraan yhdysvaltalaista uutismediaa ja noita jenkkipodcasteja, ja mä oon niin kun joka päivä yhtä järkyttynyt siitä. Nyt viimeisimpänä mä oon kuunnellut Joe Rogania tässä pari päivää, niin jotenkin se, niin kun se moniäänisyys, millä puhutaan vaikka niin kun Ukrainan tilanteesta, tai uskalletaan niin kun kritisoida myös sitä, niin kun vaikka sodan rahallista tukemista tai puhutaan ihan suoraan niin kuin korruptiossa tai ongelmista, mitä siellä on, niin eihän tällaista keskustelua käydä Suomessa. Siis sähän olet Putinin trolli, jos sä ehdotat edes mitään tällaista. Ja mennään tähän Putinin trolliteemaan, koska tämä on niin mielenkiintoinen. Mites, kun sullekin, Juha, on tosiaan tätä niin kuin Putinin trollin hattua sovitellut yksi on toinen, niin mä kysyn ehkä tälleen, että mikä sun näkemys on? Onko meillä Suomessa sitten niin kuin venäläistä disinformaatiovaikuttamista ja jakaako ihmiset Suomessa Venäjän disinformaatiota? Onko se törmännyt tällaiseen? No jakaa tietysti. Kyllä olen törmännyt ja ei sitä niin kuin kieltäminen. Ja onhan Suomessa myös Venäjän mielisiä, niin kuin, mitkä oikeasti tykkää Venäjästä. Ja suokoot sä heille, jos ne siitä tykkää, mutta esimerkiksi mä en ole ikinä käynyt Venäjällä. Mulla on aika lailla sama, mitä siellä tapahtuu. Mutta se, että millä tavalla Venäjä vaikuttaa niin kuin esimerkiksi vaihtoehtomedioihin, niin ei millään tavalla. Ei sitten niin kuin, ei millään tavalla. Mä olen 2015 vuodesta tai 2016 vuodesta kohtuu hyvin perillä siitä, mitä missäkin vaihtoehtomediassa tapahtuu. Ja mennään vaikka MV-lehteen, niin sehän tuotiin valtamediaan, koska se oli valtava uhka. Siis se oli neljänneksi luetuin verkkosivusto Suomessa parhaimmillaan kulta-aikana. Ja se oli hirveä uhka valtamedialle sen takia muun muassa, että siellä nostettiin propaganda, eli valheelliset uutiset esiin. Ja se piti keinolla millä hyvänsä saada huonomaineiseksi ja okei, se olisi kyllä onnistunut muutenkin kuin heidän avustuksella, mutta en niin kuin yritä nyt maalaa siitä mitään semmoista, että hei, se oli täydellinen julkaisu, vaan yritän päästä siihen, että siitä väitettiin, että se on Venäjältä rahoitettu, johdettu kaikkea. Kaikki mediat, kysyt miltä ihmiseltä, kun se tulee kadulta vastaan, että mitä sulle tulee MV:stä mieleen? Mitä vittua lehdestä, niin ne vastaa ensimmäinen, että Putinin disinformaatiokanava tai Venäjän myönteinen tai jotain tämmöistä. Se vedettiin valtavalla kamppiksella kaikkien isojen median toimesta, siis kaikkien, esittämättä yhtäkään faktaa rahaliikenteestä, yhtäkään faktaa siitä, että sitä ohjataan Venäjältä. Se riittää vaan, että ne kertoo. Sitten päästään siihen, että Janitskini vangittiin kaiken näköisistä, mä en muista monta silloin oli, 10 ja 60 syytettä vai mitä silloin oli, ihan älyttömästi niitä. Mutta mennään niin kuin käräjäoikeuteen istumaan, missä käydään Iljan Suomen tilit läpi, MV-lehden Suomen tilit läpi, ulkomaiset yrityksien tilit läpi, PayPalit läpi,
kryptot läpi, kaikki mitä poliisi ikinä koskaan löysi sieltä yhdessäkään. Siis ne oli siellä piirtoheittimellä siellä seinällä. Sali aivan täynnä toimittajia. Jokainen näki niistä toimittajista. Kaikki meidän johtavat mediat oli paikalla. Yksikään media ei uutisoinut sitä skandaaliuutista, että ei ollut mitään Venäjän rahoitusta. Ne näki itse ne tilisiirrot siellä seinällä, kun oikeudessa esitettiin. Mutta yksikään media ei uutisoinut siitä, koska sitä illuusiota ei haluttu rikkoa, että Venäjä ei tuukkaa rahaa. Tämä on niin kuin semmoinen hyvä esimerkki. Siellä oli 30, jopa yli, toimittajaa paikalla. Ja yhdellekään heille ei tullut sitä skuuppia mieleen. Se on todellinen uutinen. Hei, MV-lehtiä ei rahoitettukaan Venäjältä. Joo, tämä on niin kuin, tämäkin on nämä kaikki teemat itse asiassa, mistä puhutaan tänään, on aika isoja. Ja mä katson itse kans silleen, kun tätä on niin kuin väläytelty niin paljon tätä venäläistä disinformaatio ja informaatiovaikuttamista ja Venäjän rahoitusta, niin mistä minä tiedän, saako joku jotain Venäjän rahoitusta? En tiedä. Olen nähnyt hyvin venäjänmielisiä ulostuloja myös niin kuin vaihtoehtoskeneessä, mutta sitten jotenkin semmoinen, että me lyödään niin kuin semmoinen leima, joka sulkee sisäänsä kaikki ihmiset, niin se on mun mielestä ihan älytöntä. Tai sitten tämmöinen, että kun puhutaan, että ihmiset jakaa venäläistä disinformaatiota, voi olla, ja esimerkiksi mä uskon, että ihan varmasti tulee niin kuin tuosta Ukrainan sodasta, tulee niin kuin Venäjän värittämää viestintää, ja sitten ihmiset jakaa sitä tuolla sosiaalisessa mediassa, niin ihan vuoren varmasti. Mutta se edes, että tietääkö ihmiset silloin jakavansa jotain Venäjän näkökulmaa asiasta, niin en usko välttämättä. Mutta niin, tämä on niin monimutkainen tavallaan tämä koko asia ja kuvio, että se ei niinku sovi tämmöiseen niinku mustavalkoiseen maailmaan, mitä pyritään niinku maalaamaan kaiken aikaa. Niin, siis Venäjän mielisillä on se sama ongelma, mikä on Ukraina mielisillä. Ne haluaa uskoa siihen Venäjän propagandaan niin kovaa, että ne jakaa sitä totena. Ihan sama ongelma. No hei, puhutaan Juha vähän siitä MV-ajasta, kun sä sanoit, että siitä voisi kirjan kirjoittaa. Millaista se oli ja miten sä päädyit hyppäämään sinne MV:n puikkoihin ja mikä oli siinä kohtaa tilanne? Joo, mä olin tosiaan silloin 2018 tammikuussa, mä niin kuin virallisesti otin siitä vetovastuun, mutta totta kai olin paljon ennemmin perehtymässä asiaan. Ja sitä mietittiin, koska silloin alkoi olemaan aika selvää, että Janitskini tullaan ottaa niin jossain kohtaa kiinni. Ja sehän oli niin kuin ihan Iljan näytöstä koko homma, ettei siellä niin kuin oikeastaan muita henkilöitä, niin kuin, ei niillä ollut mitään sanavaltaa siellä. Ja sitten kun sitä johdettiin niin, niin siihen piti löytää joku semmoinen tarpeeksi jäärä ja tyhmä pyörittämään sitä, ja mikä niin kuin tavallaan sitten kestää sen pyörityksen, koska se tulee just siihen aikaan, kun alkaa oikeudenkäynnit, tulee vangituksi joka päivä medioissa, tämmöistä, että sitten vaan Iljankaan mietittiin, että joo, kokeillaan noin, ja totta kai mietittiin kaikkea, että eihän siinä olisi ollut mitään järkeä, että mä menen siihen pyörittää sitä viikoksi ja sitten poliisi ottaa mut kiinni ja sitten me istutaan molemmat siellä Pasilassa, niin mitä järkeä siinä nyt olisi sitten. Jouduttiin todella paljon, siis niin kuin ihmiset ei edes usko sitä, mutta todella paljon miettimään ja selvittelemään asioita, että millä keinoilla me pystytään tätä niin kuin julkaisua pitää auki, koska silloin oli äärimmäisen tärkeää, että se julkaisu pysyy auki, koska silloin oli just nämä oikeudenkäynnit ja kaikki vangitsemiset ja luovutukset ja nämä edessä siinä. Ja se oli todella vaikea miettiä silleen, niin kuin ennakoida viranomaisten ja
ihmisten seuraavia siirtoja ja mietittiin, että miten me suhtaudutaan esimerkiksi jonkun artikkelien poistopyyntöihin, mistä on syytteet nostettu. Jouduttiin sitä keskustelua käydä syyttäjän kanssa, vedetäänkö syytteitä pois. Asianomistajiin me ei voitu tietenkään olla yhteydessä. Sanotaan, että silloin tammikuussa 2018 niin kyllä sit hypättiin niin kuin heti syvää päätyä. Kyllä se pyöritys oli tosi kovaa ja siinä tulee sitten se jäätävä mustamaalaaminen, niin kuin se on ihan, en mä osaa ehkä tänä päivänäkään sitä niin kuin sanoiksi pukea, että kuinka rasittavaa ja semmoista kuormittavaa se on. Ja se on sitä ei oikeastaan niin kuin halua tavallaan muistella, mutta kyllä sen niin kuin tulee se tulee pienistä kokonaisuuksista ne asiat, että sun pitää tehdä näin ja sun pitää mennä tonne ja sun pitää olla siellä ja sä et saa tehdä noin ja sä oot niin kuin vapaata riistaa sille itse lukijakunnalle ja sit sä oot vielä niille sun vihollisille vapaata riistaa, että sä oot ihan niin kuin sua pallotellaan tälleen ympäriinsä ja kaikki käy niin kuin kimppuun ja vaatii sulta jotain, että ei siinä hyviä yöunia tullut nukuttua silloin. Joo, mä katoin tuossa juuri vähän aikaa sitten yhden Janitskinin haastattelu, joka oli ihan niitä loppuaikojen, jossa se oli ilmeisesti tämän itse asiassa vangin, tämän Eikka Lehtosaaren tekemä, se teki jossain kohtaa näitä niin kuin, henkilökuvahaastatteluja, niin siinä oli sitten Janitskin vieraana, ja hän sanoi siinä kohtaa, että osa näistä rikosilmoituksista myös johtui siitä, että onko mä ymmärtänyt oikein, että MV oli tavallaan vapaa foorumi, eli sinne kuka tahansa sai kirjoittaa tavallaan mitä tahansa, niin se on myös, että tavallaan hän sai syytteitä niin kuin lukijoiden kirjoituksista siellä, ja tämä on tavallaan kysymys yksi, ja sitten kysymys kaksi, että näetkö sä, Juha, että siinä oli joku ongelma sillä tavalla, että syyllistykö porukka sitten vihapuheeseen, kun heille annettiin niin kuin foorumi, jossa harjoittaa sananvapautta? No joo, lähdetään siitä liikkeelle, että siinä oli ihmiset koki MV-lehdessä tosi tärkeäksi artikkelien alla olevat kommentit. Ja valtamedia oli just alkanut ottaa niitä pois ja ne halusi kertoa omia asioitaan. Mutta esimerkiksi, mitä niin kuin Janitskini laitettiin vastuuseen siitä, että mitä ihmiset kirjoitti siellä. Siellä oli keskustelufoorumi ja sitten siellä oli nämä kommentoinnit artikkelia alla. Esimerkiksi me saatiin kiinni Jessica Aron porukka siitä, että ne kävi kirjoittaa sinne vitu huora Jessica Aro sut tapetaan. Ja ottivat kuvakaapin ja rikosilmoitus. Niiden oma porukka tekisi. Ja Janitskini vastuuseen siitä. Eli haluttiin maksimoida se, että kuinka hirveä ja kauhea MV-lehti on. Mä en nyt sano, että meidän lukijat osas kirjoittaa sinne, että kyllä se oli äärimmäisen huonosti hoidettu niiltäkin. Että siellä oli tosi törkeitä ja lakia rikkovia kommentteja. En sitä yritä valkopestä millään tavalla. Mutta se, että siellä käytettiin sitä kivitystaktiikkaa, että käytiin kommentoimassa, yleensä haukkumassa Jessica Aroa ja sitten kuvakaapit ja rikosilmoitus perä. Ja eli todellisuudessa mikään meidän lukija ei ollut kirjoittanut sitä, vaan se oli niin uhri itse, mikä siellä kirjoitti. En nyt sano, että se on Jessica Aro suoraan, mutta heidän porukka, totta kai siellä oli tiivis porukka, minkä sitä asiaa hoiteli siellä. Mä oon todistanut tästä oikeudessa Valanolla. Se on tuolla Reformistudion kanavalla se todistus. Kannattaa käydä kuuntelemaan. Mä kerron tämän koko homman siellä. Niin syyttäjä ja Jessica Aro asiaa ei kysynyt mut kysymystäkään sen jälkeen, kun mä olin kertonut tämän asian. Joo, on toi kyllä, nämä on mullekin niinku uusia asioita tässä, niin
en tiedä mistään mitään, mutta kuulostaa niin kuin vallan erikoiselle toiminnalle tällainen. Mutta niin, tuossa sanoitkin, niin kuin, että tavallaan porukka sitten myös niin kuin oma-aloitteisesti niin kuin osas sitten käyttää sitä sananvapautta niin kuin silleen haastavalla tavalla, niin mennäks tohon niin kuin Token-tubeen sitten niin kuin seuraavaksi, koska siinähän varmasti tuli myös niin kuin sisällön kanssa ja ihan niin kuin vastaavia haasteita, mutta sä sanoit tuossa aiemmin, että niin Token-tube lähti siitä ajatuksesta, että niin kuin tarjota vapaa videoalusta. Minkälaista, sanoit tosiaan, että viikko meni, niin saitte pystyyn sen. Minkälainen operaatio se oli ja mitä siinä tapahtui? No se pystyttäminen oli tosiaan, se oli se projektin helpoin osuus siinä. Ja, ostettiin lisenssi valmiille tuommoiselle videoalustalle. Hommattiin palvelimet ja homma tulille ja totta kai, vaikka ne on aina semmoisia valmiita lisenssejä, niin kyllä siellä on pirumoinen jumppa kuitenkin, mutta siinä oli motivoitunutta ihmistä mukana. Eihän vaikka se kulminoitu muuhun, niin eihän mä tietenkään yksin tuommoista pysty pyörittämään, mutta täytyy aina joku paskakaivo sinne laittaa esille ja en mä sinne aina halunnut. Niin, mutta oli kokemusta MV-johdosta siitä ja otin sen sitten. Sitten se homma lähti. Mä muutamille ihmisille kerroin, muun muassa Jaskalle Lovelle, siitä, että tämmöinen on syntymässä tämmöinen videoalusta. Ja sanoin, että hän tulee sinne ja se itse asiassa rekisteröityikin sinne saman tien, että se taas olla ihan ensimmäisten joukossa. Että siellä ei toiminut vielä yhtään mikään, kun se lataili jo ekoi videoita sinne ja sitten se alkoi tekemään livejä sinne. Sitten alkoi porukkaa tulla ja sitten se ihan muutamassa viikossa räjähti ihan niin kuin huikeisiin katsojamääriin ja kävijämääriin. Ja se oli, Tokenin idea oli se, että siellä saa niin sanotusti Suomen lakien mukaan julkaista mitä haluat periaatteessa, mutta siis ne on porno kaikki tämmöinen näin, niin niille löytyy omat sivustot, että mitä järkeä semmoista lataa sinne. Niin se niin kuin oli, mutta ei sinne lapsipornoon sinne niin kuin ladattiin yhtenä yönä ja poliisi soitti mulle siitä, että ootko huomannut tän näin. Mä sanoin, että no en ole huomannut, mutta nyt lähtee kuule toi video tuolta. Ja sitä poliisi jonkun verran selvittelikin sitten, että ketä sen takana oli, koska siinä oli taas tämä sama idea. Et niin kuin mä kerroin äsken MV:ssä, että hei kattokaa, toki niissä on lapsipornoa. Ja yritetään kivittää sillä sitten ja saada ongelmia sitä kautta, mutta totta kai ne poistettiin ja viranomaiset tiesi sen, että mä tule hyväksyä mitään semmoista sinne. Ja mulla on kohtuu tiukka se, että jos se selvästi rikkoo jotain Suomen lakeja, niin en mä anna sen olla siellä. Ja kaikesta huolimatta mulla on suhteellisen hyvät keskusteluyhteydet tänne viranomaisiin ja se on toiminutkin yllättävän hyvin. Niin kuin näiden kautta. Kyllä mä oon saanut paljon siimaa ja hyvä niin, on erittäin tyytyväinen, mutta ei musta niin kuin supoa agenttia saa, mitä musta aina välillä leivotaan, vaikka kuinka ja paljon. Mutta siis Tokenissa se sisältö, mitä sinne jaettiin, niin ihmiset osas käyttäytyy paljon paljon paremmin, kun mietitään vaikka MV-lehden kommentointia. Siellä se oli niin kuin ihmiset oli surkeet, ne ei osannut käyttää sananvapautta, ne meni sen yli. Ei me olla lakien yläpuolella, vaikka me ajatellaan kriittisesti tästä yhteiskunnasta, me paljastetaan asioita, mutta ei me olla lakien yläpuolella. Meitäkin koskee Suomen lait, ja se meinaa unohtua meidän porukalta tosi usein, että en mä halua ainakaan yhteiskuntaa, missä ei ole mitään lakeja. Eikä tuo sananvapauslaki ole niin hirveän huono. Mutta silloin, kun mennään selvästi sen yli, niin silloin mä kyllä puutun siihen, silloin, kun on kyse mun alustasta. Joo, siis se on tosi niin kuin, nämä on niin kuin kinkkisiä asioita, kun mäkin yritän niin kuin harjoittaa itse semmoista niin kuin absoluuttista sananvapautta, ja mä oon sitten niin kuin myös tehnyt sen
linjauksen. Kyllä mä välillä olen niin kuin estänyt ihmisiä, vaikka tuolla X:ssä ja YouTubessakin on joutunut muutamilta ihmisiltä viemään kommentointioikeuden pois, mutta niin, mä en halua tehdä sitä. Mä haluaisin, että ihmiset osaisi niin kuin käyttäytyä ja käyttää sitä sananvapautta oikein, mutta välillä se tuntuu olevan vähän hankalaa ja mä luulen, että tuossa on myös semmoinen, että video on vähän niin kuin isotöisempi. Et vaikka sä vaan sille kamerakännykälle niinku huutasit, niin sun pitää kuitenkin ladata se sinne alustalle ja vähän niinku nähdä aikaa, että siinä ehkä vähän ehtii myös niinku ne hermot tasaantua ja niinku tulee ehkä toinen mahis miettiä, että haluanko mä nyt tämän laittaa tonne. Mutta kun sä kirjoitat sen kommentin, niin sen sä voit silleen aika tunnetilan vallassa niin caps lockilla oksentaa menemään ja painaa sitä lähetä nappia. Niin mä luulen, että se tässä myös on taustalla, että se nettikommentointi menee niin kuin aika överiksi monessa kohtaa kyllä. Toi on ihan täysin totta, että mitä helpompaa se on, se oma purkaus, niin sen helpommin se tulee sinne. Tosiaan videossa joudut vähän nähdä vaivaa ja pahimmassa tapauksessa joudut näyttää jopa kasvot, mitä nämä, yleensä nämä ihmiset, mitkä vaatii siitä absoluuttista sananvapautta, niin ne ei ole valmiita siihen. Ne ei ole valmiita edes näyttämään nimeänsä. Ja mä oon ehkä, siis mua kritisoidaan paljon siitä, että mä oon ehkä jopa sitä mieltä, että joissain, mä en sano, että kaikissa alustoissa, mutta joissain alustoissa pitäisi olla semmoinen systeemi, vahva tunnistautuminen, ja siellä käydään sitä keskustelua sitten. Ja ne kantaa sen vastuunsa sitten, ketä siellä kommentoi. Nythän niin kuin jopa sanotaan, että meidän porukoista, eli esimerkiksi vaikka MV-lukijoista tai tokenin käyttäjistä tai katsojista, niin multakin vaadittiin sitä, että sun pitää kantaa se vastuu, kun sä oot lähtenyt tolle tielle. Sitten kun mä yritän kysyä, että miksi mun pitäisi kantaa teidän kommenteista vastuu? Eikö ne ole niin kuin teidän vastuualaisia asioita? Mutta kun ne on oikeasti sitä mieltä, ne ajattelee asian niin, että kuka rakentaa alustan tai ylläpitää sitä, niin pitää mahdollistaa heille sananvapaus ja myös kantaa ne seuraukset, mitä sieltä oikeudessa sitten tulee. Eli tässä mä annan vahvasti kritiikkiä tälle vaihtoehtoporukalle, että kantakaa itse se vastuunne. Jos teillä on pokkaa olla jotain mieltä, niin teillä on myös pokkaa sitten kantaa se vastuu siitä mielipiteestä. Joo, ja toi on semmoinen, mä en tiedä, ehkä siinä on myös kyse siitä, että nämä on niin kuin verrattain uusia asioita myös, että ehkä se katsotaan silleen, että jos sulla on joku nettialusta, että sä oot MV-lehden päätoimittaja tai sä oot niin kuin TokenTuben pyörittäjä, niin jotenkin, että se pitäisi olla se moderointivastuu myös niin kuin sulla. Mä en tiedä, meneköhän se jotenkin tällä tavalla se ajatus siinä. Mutta jos ajattelee niin kuin vaikka meitä itsenäisiä sisällön tuottajia, mä tuossa laskin ihan huvikseen, kun välillä ihmiset on, että miksi mä en vastaa videoiden kommentteihin, niin esimerkiksi viime kuussa tuli, oliko nyt 7400 kommenttia. Ja sitten siihen päälle vielä kaikki viestit, mitkä tulee jossain niin kuin Instagramissa tai Facebookissa, niin mähän en ehtisi mitään muuta elämässäni tekemään kuin käymään läpi niitä kommentteja ja vastaamaan niihin tai sitten moderoimaan niitä. Niin ei siis jäisi Antilla niin kuin videot tekemättä siinä kohtaa. Niin se on myös silleen, että se ei ole kertakaikkiaan mahdollista sit, kun tulee vaikka videoita, jotka saavuttaa isoja katsojalukuja, joita kommentoidaan paljon, niin se ei ole, niin kuin, se ei ole mahdollista siinä kohtaa. Mut niin mä kyllä kans niin kuin peräänkuulutan, että kaikkien ihmisten pitäisi niin kuin ajatella myös, ja mä oon aina ajatellut tälleen, että kaikki mitä mä kirjoitan nettiin, niin mun pitäisi niin kuin pystyä seisoo omilla kasvoilla ja omalla nimellä sen takana. Ja myös kantamaan vaikka niin kuin rikosoikeudellinen vastuu, että niin, et koskaan mä en kirjoita mitään sellaista, minkä takana mä en voi seistä. Niin mä oon ajatellut sen asian tälleen, että mä en niin kuin suoranaisesti ymmärrä tätä niin kuin nimimerkkien ja niin kuin profiilikuvattomien tilien takaa huutelua, niin se on
No, tämä on rankka, mutta se on vähän niin kuin pelkurimaista käytöstä mun mielestä. Että niin, jos sulla on joku voimakas mielipide, niin seiso omilla kasvoilla ja nimellä sen takana, että sinällään mäkin olen jossain määrin tuon vahvan tunnistautumisen kannalla, tai ainakin sille, että sulla pitäisi olla nimi ja kasvot, että sä tuolla voit toimia. Joo, siis se on yksi vaihtoehto vaan. Okei, siinähän tulee sitten, että aletaanko sitten maalittaa työpaikkoja, että saat koronarokotteesta jotain mieltä tai saat Venäjän ja Ukrainan sodasta jotain mieltä. Siinä tulee se ongelma silloin, mutta meidän pitäisi niin kuin tämä yhteiskunnallinen keskustelu saada kuntoon täältä. Et ei voi olla niin, että ne, ketkä nostaa epäkohtia esiin, niin ne on aina maalituksen kohteita. Esimerkiksi Rysky Riiheläinen, mitä niin kuin rahoitetaan Yleisradiosta. Se kirjoittaa sen yhden blogin kuussa, ja eikä ne ole mitään merkittäviä blogeja. Mä teet lukeeksi niitä yhtään ketään, mutta Yleisradio rahoittaa sitä kuitenkin. Se on niin kauan kuin mä muistan, niin se on kulkenut näiden ihmisten perässä. Se kaivaa niistä kaikki tiedot ihan perheestä lähtien. Se selittää vaikka mitä, että tämä on disinformaatio ja tämä on disinformaation levittäjä ja milloin mitäkin. Ja koronasta ei saanut sanoa mitään negatiivista. Eli Ryskyn ajattelu on se, että kuka tahansa, vaikka minä sanoin koronarokotteesta tai itse asiassa rajoitteesta, mä enemmän puhuin siihen aikaan, niin mä oon ihan sekopää. Mä oon ihan sekopää, mikä vaan jakaa disinformaatiota siitä. Vaikka mä yritin puolustaa niitä kokoontumisvapauksia ja näitä, mitä niin kuin ihmisoikeudet, mikä on mun mielestä Suomen niin kuin ihan se ydin, mielenosoittamisen vapaus, mielipiteen ilmaisun vapaus. Mutta sitä rajoitettiin, siihen mä hyökkäsin kimppuun, yritin puolustaa sitä, niin Rysky maalittaa tuolla niin kuin valtavilla resursseilla ne ihmiset niin kuin ihan sekopäiksi, ihan niin kuin foliopäiksi. Niin täällä on tämmöisiä ihmisiä, mitkä on tavallaan, niin kuin, mä en ole keksinyt mitään muuta syytä, minkä takia Rysky toimii tuossa kuin raha. Tyhmä se ei ole. Mä en keksi mitään syytä. Se, ja kuka sen sitten, niin kuin, kenellä on motivaatio antaa hänelle korvaus siitä, että se maalittaa niitä ihmisiä, ketkä tuo niitä epäkohtia esiin. Eli tämä niin kuin keskustelukulttuuri, me annetaan näiden Ryskyjen, Jessien, tämmöisten liidereiden tuoda tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun niin syöpämäinen asia kuin se, että sä et saa olla eri mieltä. Jos sä oot eri mieltä, sut maalitetaan, sut tuhotaan. Se on se, mitä kautta me saadaan tämä yhteiskunta terveemmäksi ja ylipäätänsä se, että meidän ei tarvitse tehtailla tuolla rikosilmoituksia, että hei, hei, kauheita, ne on jo sitä ja tätä. Eli ihmiset saa olla sitä mieltä, mitä haluaa olla. Mutta tietyn rajoin, tietysti, niin kuin lakien mukaan. Okei, tämä meni vähän sivuurille, mutta Mä ymmärrän. Mulla on kaksi ajatusta, mihin mä haluan tuohon kommentoida ja jatketaan sitten. Mä en tosiaan tätä Riiheläistä, en tunne itse ollenkaan, niin kuin jotain päivityksiä on X:ssä nähnyt, ja nyt näin se hänen verkkoluennon, joka oli tästä niin kuin suomalaisesta disinformaatiokentästä, että miten se on niin kuin elänyt viime vuosina, joka oli niin kuin Helsingin yliopistolle pidetty luento. Ja mun mielestä semmoinen olisi niin kuin tosi tärkeää sitten, kun sulla on esimerkiksi tietyt näkemykset asioista ja heillä on tietyt näkemykset asioista, niin mun mielestä jos Yle haluaisi niin kuin, tai joku mediataho haluaisi niin kuin oikeasti mielenkiintoista keskustelua, niin ottaa ihmiset samaan pöytään ja antaa vaikka aikaa niin kuin 1,5 tuntia tai 2 tuntia ja silleen, että sitä ei niin kuin moderoida mihinkään suuntaan, vaan annettaisiin ihan oikeasti kaikille puheenvuoro. Niin se olisi mun mielestä niin kuin mielenkiintoista, mutta semmoistahan ei niin kuin tapahdu enää tänä päivänä. Ja mä luulen, että se on osa niin kuin tätä cancel-kulttuuria, mikä niin kuin, sekin on tullut silleen pikkuhiljaa, että mäkin tuossa kulttuurialalla vaikutin jonkun parikymmentä vuotta, niin mä yritän niin kuin miettiä, että missä kohtaa se tuli semmoinen
keskustelun aika on ohi tyylinen ajattelu, että et sitten niin kun se tapa vaikuttaa on sillä tavalla, että mä en kuuntele mitään, mitä tämä ihminen sanoo, ja laitan hänet estoon vaikka sosiaalisessa mediassa ja muuta. Ja se on aika pelottava niin kun tapa, koska silloin me luodaan myös semmoisia vahvistusharhakuplia, joihin me jäädään niin kun pyörimään sen samanmielisen sakin kanssa, ja sitten häviää kaikki moniäänisyys. Ja mun mielestä se on niin kuin isoin ongelma, ja toi sosiaalinen media on jo tähän mennessä tehnyt sen, että siellä niin kuin samanmieliset ihmiset keskustelee keskenään ja näkee toistensa julkaisut. Et sehän siellä on olemassa. Ja sitten tuohon, niin kun puhuit, että niin lain puitteissa toimia, niin joo, ehdottomasti näin. Ja sitten mä uskon, että on aina niitä ihmisiä, jotka kokeilee, että missä se sananvapaus menee. Et aina siellä on muutama tyyppi, jotka niinku haluaa testata tai haluaa häiriköidä tai haluaa niinku painaa ihan niinku siitä rajan yli, niin mä luulen, että sitäkin tulee niinku aina olemaan. Mutta niin miten sä näet, Juha, tällä hetkellä tämän tilanteen, missä me ollaan? Millä mielin sä niinku katot? Tosiaan niistä vuoden 2014 tapahtumista on nyt 10 vuotta aikaa, niin mitä tässä on tapahtunut ja mihin me ollaan menossa? Kyllä tämä menee nyt tosi kovaa alas. Niin kuin meidän media on sukeltanut ihan luokattomalle tasolle. Ja mä olin tuossa yhdessä yliopiston tutkimuksessa ja mä siinä nostin vahvasti. Se oli media-alan tutkimus vielä. Mä aina niin välillä osallistuin ja siellä nostin sen just esiin, että nyt ei ole totuudella enää mitään tekemistä, että on just niin kuin mainitsit tuosta 2014 kehittynyt nyt tähän, ja Ukraina ja Venäjän sota antoi sen luvan ja korona antoi sen luvan sille, että mediasta ei enää vaadi edes totuutta. Ei poliitikoilta. Poliitikot saa valehdella ihan mitä tahansa. Sanna Marinit, kaikki Lintilät, tämmöiset näin. Ei kukaan vaadi totuutta. Ja tämä kehitys on oikeasti tosi paha. Mä en ainakaan usko enää yhtään mitään, mitä tuolla lännen mediassa, länsimaisessa mediassa uutisoi. Kyllä mä rupean aina kaivaa, että pitääkö tämä nyt paikkansa. Mun usko on mennyt ainakin ihan kokonaan. Et ennen se, että pystyy sentään jotain uutisia lukemaan, mutta nyt tiedetään, että sitä ohjaillaan tuolta mediapoolista ainakin isompia pääteemoja. Ei sitten tietenkään poliisitiedotteita ja tämmöisiä ohjailla, mutta pääteemoja, mitkä tällä hetkellä on toi Venäjän ja Ukrainan sota. Mä en niin kuin ymmärrä, miten ihmiset mitkä näki tämän, niin kuin, mä puhun koronakusetuksesta, niin näki sen. Se loppui yhtenä yönä, kun alkoi 2022 Venäjän hyökkäys Ukrainalla. Se loppui sinä yönä, korona, kokonaan, täältä näin. Ja nämä samat ihmiset, mitkä oli edellisenä iltana vielä kertonut, että valtamedia ei uutisoi mitään totuutta, kertoi sitten Venäjästä ja Ukrainan sodasta sitten faktana kaikki ne, mitä Iltalehti, Yle, Iltasanomat, Helsingin Sanomat kertoi. Eli se ei ole mikään asiakohtainen. Se on aina, teema vaan vaihtuu ja aina tulee ne valheet sieltä. Eli ihmisten pitäisi muistaa se, että se ei muutu yhdessä yössä totuusmediaksi. Vaikka mä kuinka haluaisin, että se muuttuisi, mutta se ei tule muuttumaan. Aina kun nykypäivänä media alkaa hehkuttaa jotain asiaa, samalla lailla kuin koronaa, samalla lailla kuin Ukrainan tukemisessa, mikä menee suoraan korruptioon nämä rahat siellä, niin herätkää. Silloin kannattaa kellojen soida tuolla, että nyt tässä on jotain. Hetkinen, se koronahomma oli samanlainen, maahanmuuttohomma oli samanlainen, että nyt tässä on jotain. Mutta sen verran vielä jatkan, että mikä tässä Venäjän ja Ukrainan hommassa on, niin sehän on sitä halutaan pitää yllä sen takia, että sitä kautta sinne työnnetään rahaa. Ja se raha menee siellä korruptioon. Mä en halua, että Venäjä jyrää Ukraina. En todellakaan halua. Mä en halua, että siellä ihmiset kuolee. Mutta se on itsekästä
ja häikäilemätöntä toimintaa, mitä nämä poliitikot tekee. Ne myy ihmisille Euroopan korruptuneen maan. Ne työntää sinne miljarditolkulla rahaa, ja ne kertoo meille, ja mediat kertoo meille, että ei sit mene euroakaan korruptio. Että se korruptio koskee vaan kaikkia muuta, paitsi tätä avustusrahaa. Kuinka järkevät toi kuulostaa? Joo, ja tämähän on ollut, no tätä vähän sivuttiinkin tuossa aiemmin, kun mä sanoin, että jenkkimediassa puhutaan aika avoimestikin siitä niin kuin Ukrainan korruptiosta ja näistä niin kuin, myös niin kuin hallinnossa olevista korruptiokeisseistä, mitä on niin kuin tullut tässä myös ihan niin kuin tämän sodan aikana julki ja muuta, niin eihän täällä niin kuin juuri sanallakaan näitä asioita käydä läpi, ja se on mun mielestä niin kuin tosi hämmästyttävä ilmiö ollut, että me niin paljon puhutaan vaikka siitä venäläisestä disinformaatiosta ja venäläisestä informaation vaikuttamisesta, mutta me ei niin kuin nähdä sitten semmoista niin kuin meidän omaa informaation vaikuttamista niin kuin ollenkaan. Ja mullahan esimerkiksi tämä oma koko sosiaalisen median toimintahan lähti varmaan niin kuin mediakritiikistä liikkeelle, eli mulla oli juuri silloin korona-aikana, mä lähdin niin kuin osoittamaan, että katsokaa nyt, että mitä meille sanottiin hetki sitten ja mitä sanotaan nyt. Ja se oli ihan niin kuin, aivan niin kuin itsestään selvää, että se viestintä oli täysin epäjohdonmukaista. Mutta niin, kun tässä, se on ihan oikea analyysi, mitä sanoit tuossa, että se vaihtuu tosiaan yhdessä yössä niin kuin korona lakkas olemasta ja sitten oli Ukrainan sota. Ja se kaikki, mitä meille kerrottiin korona-aikaan, niin kuin satuja suoraan sanottuna, kun mäkin perehdyin tähän rokotetutkimukseen ja muuhun ja kaivoin kaikki viralliset asiakirjat niin kuin tuolta Fimean ja Emaan ja näiden niin kuin rokotevalmistajien kautta, niin sitten mä, niin kuin, että mistä nämä meidän asiantuntijat saa niin kuin tällaista tietoa, mitä ei missään täällä niin kuin ilmene, että missään ei ole luvattu mitään 100% suojaa tartuntoja vastaan, mitä niin kuin meillä niin kuin iltapäivälehdet kirjoittelee ihan vakavissaan. Ja nyt sitten taas niin kuin meidän asiantuntijat on puhunut koko ajan siitä, että Venäjä on häviämässä ja on huono kalusto ja Putin on kuolemassa ja tämä on niin kuin jatkunut vaan kaiken aikaa. Ja mä mietin, että tapahtuuko tässä jossain kohtaa semmoinen, koska no voidaan niin kuin sanoa, että niin, mä en myöskään siis todellakaan ole niin kuin Venäjän puolella tuossa sodassa. Mun mielestä sota on aina hirvittävä asia ja sodat pitäisi saada niin kuin lakkaamaan mahdollisimman äkkiä. Niin onko tässä niin kuin joku semmoinen, että me yritetään niin kuin tukea sillä median viestinnällä Ukrainaa, niin voi olla, mutta sittenhän media tulee valehdelleeksi. Ja sitten jos ne jää siitä jossakin kohtaa ihmisille niin kuin kiinni, että ihmiset rupeaa näkemään tämän, että se viestintä ei pidä paikkaansa, mitä meille niin kuin annetaan, niin sitä luottamusta on ihan mahdotonta saada takaisin enää ihmisiltä. No mä en usko, että kun jotenkin tämä tuntuu niin käsittämättömältä, että ihmiset ei vaadi sitä totuutta. Ne totee vaan, että ajaa, okei, näin tapahtui. Näin oli uutisoitu nyt. Okei, mutta se Venäjä voittikin nyt. Vaikka on, niin kuin mainitsit tuossa noin, sanottu, että ne käy siellä ritsoilla sotaa ja kenttälapioilla. Ja siis nämä on ihan todellisia uutisoita, niin kuin tekniikan maailman uutisoita, että Venäjä käy sotaa kenttälapioilla. Ja niin kuin siinä kohtaa pitäisi jokaisen alkaa herää, että ei tämä nyt välttämättä pidä paikkansa. Ja se, että sitten kun sä kritisoit sitä, niin sitten sut leimataan taas tullaan tähän maalittamiseen ja taas nämä riiheläiset ja samat tyypit. Se on aina pyörittää tätä, olkoon aihe mikä tahansa, niin ne on aina samat tyypit. Mutta en mä usko, että ihmisille tulee semmoinen luottamuksen menetys, koska ne hyväksyy nykypäivänä sen valheen ja siitä mä oon erittäin huolissani. Joo, ja siinä on joku tämmöinen perustelu, tuntuu olevan semmoinen hyvin sumea logiikka, että no sitten tulikin niinku uutta tietoa ja ei tämä asia ollutkaan näin. Mutta kun mä yritän niinku itse sanoa koko ajan, että kun me ollaan tiedetty tämän asian olevan toisin, niin miksi meille väitettiin tällä tavalla? Et mä en ole jaksanut oikeastaan, sanotaan, että mä olin silloin korona-aikana paljon äänessä, niin mä en jaksanut lähteä tätä Ukrainan sodan uutisointia kritisoimaan, koska niin kun myös se niin kun
ihmisten tunnetilat oli jotenkin niin kuin, ne oli ihan käsittämättömiä, ja säkin varmaan, Juha, huomasit sen, että kyllä korona niin kuin se tavallaan aiheutti ihmisissä tunnetiloja, aika kärkästä argumentaatiota, ja ihan siellä kirosanoja päästeltiin, että ottakaa nyt ne piip-rokotteet ja kapsulokilla huudetaan, mutta tämä Ukrainahan ajoi ihmiset ihan semmoiseen sekopäiseen tilaan. Että sieltä varmasti niin kuin nousi se niin kuin meidän niin kuin sota-aikaiset traumat, että se on niin kuin ollut se joku Venäjän pelko tuolla tuvissa niin kuin olemassa sen, mitä sitä nyt sodista on aikaa, 80 vuotta. Niin se jotenkin sen niin kuin nosti päätänsä aika voimakkaasti ja tuli sellainen, että mä en niin kuin jaksa tätä sotaa. Että siinä myös niin kuin media lietsoo myös niitä ihmisten tunnetiloja ja pelkoja aika paljon. Joo, siis media ohjaa ihan kaikkea ihmisissä. Ne ohjaa käyttäytymistä, tunnetiloja, kaikkia. Niin on tehty kautta aikaan aina medialla. Mutta tuosta kun sanoit, että toi Venäjä ja Ukraina sota, niin se tosiaan, niinku, siis mullekin tuli niinku ihan sut tapetaan ryssä ja lähetettiin postilaatikoista kuvia ja tiedetään, missä sä asut ja tämmöisiä. Se alkoi muistuttaa vähän sitä MV-aikaa, että mullakin oli niinku MV-aikana monta kertaa niinku poliisit yhteydessä, että nyt on tämmöinen uhka ja tämmöinen uhka ja sitten siihen aikaan asuin Sipoossa tuolla metässä, niin Helsingin ennaltaestävän porukka partioi siellä keskellä metsää, koska jengi tulos polttaa autoja ja kämppiä ja tämmöisiä näin, että medialla on uskomaton voima, ihan uskomaton voima siihen niin ihmisten vihaan, tunnetilaan. Ne pystyy lietsomaan ihmiset niin kuin ihan älyttömiin asioihin ja se korostui tässä Venäjän ja Ukrainan hommassa, vaikkakin sitä oli jo silloin 2018, mutta tämä on, niin kuin, tämä on semmoista syvää, pyhää vihaa, mikä niin kuin on tavallaan oikeutettu. Ja jengi huutaa sitä tuolla tappamista. Niin kuin jo mulle huudettiin, että sut ryssä tapetaan, sut tehdään sitä ja sut tehdään tätä ja kaikki raiskataan. Ja, siis ne oli ihan sairaat kommentteja. Ne kerrottiin julkisesti tuolla. Julkisesti, julkisessa paikassa. Kukaan ei kritisoinut. Ne saattoi olla ministeriön ketjussa, ne saattoi olla presidentin ketjussa, medioiden ketjussa. Kaikki hyväksy sen. Se oli hyväksyttävää puhua näin. Ja mun tarkoitus oli vain ja ainoastaan puhua totuutta, että herätkää ihmiset, mitä tässä tapahtuu. Mä en ottanut mitään puolia. Mä en ollut Ukrainan puolella, mä en ollut Venäjän puolella. Molemmat valtiot kiinnostaa mua ihan äärimmäisen vähän. Mua kiinnostaa se, miten asioista uutisoidaan, miten sinne lypsetään rahaa, miten se vaikuttaa meidän yhteiskuntaa. Ja tällä hetkellä sillä on ollut äärimmäisen tuhoiset vaikutukset. Koko meidän yleiseen ilmapiiriin täällä näin. Me pidetään sotaa uljaana, tavoiteltavana asiana, mistä rauhasta ei edes saa puhua. Sä olet saman tien Venäjän trolli, Putinin trolli, ryssän kätyri, jos sä puhut rauhasta. Ja tämä on niin kuin semmoinen kehitys, mistä mä puhuin äsken, tämä yhteiskunnallinen keskustelu. Tämä on se juuri syy, mihin meidän pitää puuttua. Millään muulla ei ole mitään väliä. Joo, tämä on kyllä, tämä on pelottava tämä kehityssuunta, missä me ollaan, koska ja sitten se, mitä puhuttiin noista niin kuin kasvottomista tileistä, niin itse asiassa niin kuin mä ymmärrän ne kasvottomat tilitkin, koska niin kuin se, että kuinka moni haluaa asettaa itsensä alttiiksi, että osa kokee, että he haluaa puhua, mutta sitten jos sieltä tulee niin kuin tappouhkauksia jonnekin kommenttikenttään, niin on se niin kuin aika hurjaa meininkiä. Ja sekinhän täyttää vihapuheen määreet myös, että niin kuin kyllähän tässä niin kuin nämä tavan kansalaisetkin käyttäytyy sellaisella tavalla, mikä voisi niin kuin johtaa tuonne oikeussaliin, kun asioita lähdettäisiin tutkimaan ja käsittelemään. Onko sun, Juha, sun turvallisuuteen koskaan kohdistunut mitään? Onko tapahtunut mitään kotirauhan rikkomisia tai vastaavaa, vai oot sä sitten kuitenkin saanut kovista nettikirjoitteluista huolimatta olla rauhassa? No, kutakuinkin. Siis MV-aikana mulla oli turvattu, mulla oli aika hyvin asiat. Esimerkiksi silloin mä en pystynyt ikinä kaupungilla Helsingissä liikkumaan yksin. Mulla oli aina kaksi ihmistä mukana.
ja se, ne saa ihan palkkaa siitä. Että mun on niin kuin tavallaan henkivartijat aina mukana. Siis ei tietenkään, jos mä menin K-kauppaan, tai menin K-kauppaan ruokaostokselle ja tämmöistä, ei, silloin ei tarvinnut. Mutta jos mä Helsingissä liikuin, siihen aikaan oli tosi paljon mielenosoituksia, oli erinäköisiä keskustelutilaisuuksia. Mua pyydettiin siihen aikaan kaikkiin niihin, tai oletan, että kaikkiin niihin. Joka viikonloppu sai olla menossa, se vähän kuului siihen hommaan. Ja kyllä siellä oli niinku semmoisia tilanteita, että jouduttiin estää täällä Messen Juhan lähelle. Mä ehkä kuulin niistä vasta jälkeenpäin sitten. Ja sitten niin kuin kerroin tuossa noin, niin Sipossa siellä keskellä mettää asuttiin silloin ja sinne kohdistui niin kuin ihan vaara, että poliisi otti muhun yhteyttä ja siellä oli kirjoiteltu ja suunniteltu ja ihan semmoista niin kuin todella tarkkaa suunnitelmaa tehty siitä, että sillä tontilla oli kaksi kämppää, niin saataisiin ne molemmat poltettuja autot vielä siinä pihalta ja silloin asennettiin turvakamerat meille kotiin ja että siitä tuli aina sitten niin kuin viesti, että joku liikahti ja sitten oli kiva tuijotella niitä jäniksiä seuraavat puoli vuotta, kun aina kun jänis juoksi siitä, niin sieltä tuli ilmoitus, että joku liikkuu sun himassa. Että kyllä, se, niin kun, kyllä se on konkreettiselle tasolle mennyt, mutta se, että niin kun kukaan ei ole ikinä hipassukkaan mua fyysisesti, sitä ei ole päästetty, mutta se on johtunut vain ja ainoastaan siitä, että se on estetty. Että joko minä itse tai sitten viranomaiset tai joku. Eli Suomessa on ihan konkreettinen uhka, ja nyt tämä ei ole tosiaankaan mitään uhriutumista, vaan kerran mitä on tapahtunut. Että Suomessa väärin ajattelija joutuu todellakin pelkäämään turvallisuutensa, tai mä en itse asiassa pelännyt, mutta joutuu ottamaan huomioon turvallisuutensa, jossa otat voimakkaasti kantaa, oikaiset valheita, kritisoit aroja ja ryskyjä ja tämmöisiä näin. Eli ryskykin niin kuin tässäkin asiassa toimii niin, että hänhän kertoo aina, että hän on väkivaltaa vastaan ja kaikkea tämmöistä. Mutta kun sä menet katsoa sinne sen ketjuihin, siellä on 70-80% juuri näitä feikkitilejä, mille ei ole kasvoja, ne on juuri luotu sinne. Ja sitten siellä muhii se, että hei, toi on ryssä ja toi sitä. Eli sitä niin kuin piilossa salakavalasti masinoidaan sitä vihaa sieltä. Niin. Ja sitten leikitään, että me ollaan viattomia tuolla. No me ei voida sietää mitään väkivaltaa ja tehdään jopa päivityksiä siitä, että ei väkivaltaa mihinkään. Tämä ei ole hyväksyttävä. Mutta kuitenkin annetaan sen vihan kasvaa siellä ketjuissa nimettömien trollien. Se ei voi olla sattumaa, että se on niiden ketjussa se homma tapahtuu. Ainakin se sallitaan siellä. Miksi? Aika huimaa. Aika huimaa, koska siis mä en ole tästä siis sillä tavalla, en ole niinku perillä, että se miten mulle on näyttäytynyt lähinnä se mun väärinajattelun hinta on ollut se, että ihmiset on katkaissut muhun yhteydet. Eli on vaikka poistettu sosiaalisessa mediassa seurattavista tai ihmisistä ei enää kuulu mitään tai muuta. Ja mä ymmärrän, se on ihan täysin ok mulle. Eli ei haittaa millään tavalla, mutta mä niin kun oon tosta tosi yllättynyt, koska jotenkin mä aina ajattelen, että suomalaiset on sellaisia, että siellä kommenttikentissä voidaan niin kun käyttää aika kovaakin retoriikkaa ja uhata tappamisella ja mitä tahansa, mutta sitten, että niin kun kasvokkain sitten se suomalainen on yleensä ihan eri ihminen, mutta niin, että tätä ihan oikeasti on olemassa, niin mä oon aika järkyttynyt, että on mennyt niin kun tähän pisteeseen, että ihmiset on tosiaan niin tunnetiloissa, että joutuu tollaisia asioita pohtimaan. Joo, siis sanotaan nyt, että 99% ihmisistä on naamatusten täysin erilaisia, vaikka ne on kovaa sanonut jossain, niin ei se homma jatku. Se on erilaista keskustelua silloin, kun me ollaan naamatusten. Se on itsellä ja se on muilla. Se on ihan fakta näin. Mutta löytyy niitä sekopäitä, mitkä on sitten valmiita viemään niitä asioita pitemmälle. Ja mun mielestä niitä meidän mediat ja nämä liiderit, mistä on nyt monta kertaa maininnut, ne lietsoo niitä, jotta ne sais jengiä hiljaiseksi tai
ajattelemaan, että tämä ei ole nyt tämän arvosta tai mitään tämmöistä, mutta korostan nyt, että tämä oli MV-aikana, eikä mulla nyt toki niin kuin joka päivä mulle tulee joku tappouhkaus tai joka hakataan sut tai jotain tämmöistä näin, mutta niin kuin sanoit, niin ne on nyt netissä huutelijoita ja naamatusta on aina eri äänikellossa. Joo, mutta on tämä kyllä niin kuin, on tämä aika niin kuin huima tämä tilanne, kun tätä niin kuin ajattelee. Ja sitten tosiaan, mä pidän tota niin kuin sosiaalista mediaa sellaisena yhtenä perkeleenä, joka niin kuin pahentaa asioita entisestään. Niin kuin mä sanoinkin tuossa, niin kun mä oon tosi paljon tuota somea myös tutkinut, kun mä ite vaikutan niin monessa eri somessa, että X:ssä ja Instagramissa ja YouTubessa ja Facebookissa, niin nämä kaikkihan on sellaisia, että siellä ne algoritmit niin kuin määrittelee, se koko ajan niin kuin profiloi sua, ja se luo sellaisia myös niin kuin vahvistusharhakuplia, että sä rupeat näkemään niin kuin niiden sun, ne ihmiset, joita sä seuraat, niin niitä julkaisuja ja niitä, mitä he seuraa, eli se luo sellaisia niin kuin vahvistusharhakuplia kaiken aikaa. Ja sitten ihmiset, niin kuin, ne ei enää kohtaa niin kuin toista mieltä olevia asioita, eikä toista mieltä olevia ihmisiä, eikä niin kuin asioista osata enää niin kuin keskustella sillä tavalla sivistyneesti, että se on niin kuin katoamassa ihan täysin, ja toi polarisaatio, kun se kasvaa kaiken aikaa, ja niin kuin nimenomaan, niin kuin säkin puhuit tällaista niin kuin yksittäisistä ihmisistä, jotka voi olla vaikka henkisesti epätasapainossa, niin mun mielestä se on tosi vaarallista, mitä vaikka tuossa joskus, mä nyt vielä nostan sen korona-ajan, niin tehtiin, että osoitetaan ihmisryhmä, että tämä on noiden syytä, että tämä yhteiskunta ei aukea, kun noi ei suostu ottaa niitä piikkejä. Niin sehän ihan oikeasti, ei se nyt suoranaista niin kuin kiihottamista kansanryhmää vastaan ole, mutta niin sellainen, että kyllähän se on niin kuin syntipukin esittämistä ja tosi vaarallista puuhaa mun mielestä. Että kyllä siihen niin kuin tällä hetkellä niin kuin media ja päättäjät itse syyllistyy silleen, ja mun mielestä he on täysin sokeita sille. On, ja sä oot täysin oikeassa tuossa. Niin kuin sanoin, tämä keskustelukulttuuri menee tässä maassa niin kuin ihan päin seinään, ja tämä on todella vaarallinen kehitys, todella, että just toi, että mun mielestä ne ihmiset, ketkä oli siellä mielenosoituksissa, toimi kaikista vastuullisemmin koko korona-ajan. Ne haastoi sitä, että yhteiskunta pysyy pyörimässä, yhteiskunta ei romuta itse itseään, yhteiskunta edelleen palvelee kansalaisiaan ja pyörii. Mutta ei, kun nämä halusivat kaiken kiinni, ne halusivat estää kaiken, ne jopa sulki Uudenmaan täysin perustuslakia vastaan. Ja jengi oli vaan, että näin kuuluu tehdä, sulkea Uusimaa, motari tuolta, noin moottoritie suljetaan tuolla ja korona häviää sillä. Tai sitten, että 7 jälkeen korona ei levii jossain baarissa tai jotain tämmöistä. Niin kuin aivan järjettömiä hommia. Ja ne, mitkä haastoi tämän järjettömyyden, oli sitten niitä suurimpia syyllisiä siihen, että tämä yhteiskunta ei voi palaa normaaliksi. Mihin ihmeen normaaliksi? Eihän toi ole mitään normaalia, että laitetaan Uusimaalta kiinni jotain koronapasseja, mille ei päätä eikä häntää koko asialla. Ei se ole normaalia. Nämä on sankareita, nämä on yhteiskunnan tukipilareita, mitkä puolustaa näitä arvoja, mitkä leimattiin täysin ihmisjätteeksi tuolla noin ja murhaajiksi jopa parhaimmillaan. Joo, kyllä se oli aika huimaa se median käyttämä retoriikka, ja siinä oli vaan tämä ihan, ehkä siksi tämän nostin, että kun se ilmiö on vaan niin selkeästi nyt nähtävissä, varsinkin tämän koronan ja tämän nyt Ukrainan sodan kohdalla, että siihen asiaan on olemassa yksi ainoa oikea mielipide, ja jos et sä sitä edusta, niin sä oot niinku väärässä, tai sä edustat jotain vaarallista. Ja sen jälkeen sulta voidaan viedä niin kuin puheoikeus pois pahimmillaan. Mutta mulla on se pari teemaa, mistä olisi vielä, Juha, sun kanssa kiva jutella, niin mä voisin kysyä silleen, että miten sä nyt näet tämän suomalaisen vaihtoehtomedian tulevaisuuden? Miten sä hyppäsit TokenTubesta
pois itse jossakin kohtaa. Onko sulla nyt tällä hetkellä ollut niin kuin mediahanketta päällä vai oot sä ollut semmoinen niin kuin vapaa sisällöntuottaja? Siis mä lopetin Tokenin, ettei sitä sitten, siinä yksi porukka sitä vähän mietti ja muutama päivä pyörittelikin, mutta ei sit mitään tullut. Tokenin on kuollut ja kuopattu ja ei se sieltä tuskinpa nouse enää. Mutta joo, siis mulla on edelleen se Nyky-Suomi, minne mä kirjoittelen blogeja. Sinne ei mitään uutisia kukaan muu tee. Mä kirjoitan blogeja sinne. Haluan tehdä haastatteluita. Mä tykkään näistä just, että on aikaa jutella eikä kiire ja saadaan mennä vähän pintaa syvemmälle. Ja tykkään mielenkiintoisia ihmisiä haastatella. Muun muassa haastattelin Teuvo Hakkaraista juuri ja menkää semmoiseen kuin mediamaailma.fi. Sieltä löytyy se haastattelu etusivulta, rullaatte vähän alaspäin siitä. Niin tykittelee aika kovaa perussuomalaisista ja tästä poliittisesta järjestelmästä. Ja mun mielestä se on semmoinen avaava haastattelu siinä mielessä, että kun se ei ole poliittinen normaali, tai se ei normaali poliittinen henkilö. Ja se kertoo siinä nyt aika paljon perussuomalaisten toiminnasta. Me ei eletä enää missään demokraattisessa järjestelmässä ja perussuomalaiset on nyt se, oli, ainakin itse ajattelin niin, että se oli lähinnä sitä kansaa, niin kuin vähän semmoinen kansanpuolue, mikä sitten totta kai on ajat sitten jo kuollut, mutta Teuvo kertoo sen tosi hyvin, miten sitä puoluetta johdetaan ja minkälaisia vekslauksia siellä tehdään ja kuinka pieni se porukka tosiaan on, mikä siellä päättää asioista. Sitten se, että onko minulla mitään mediaprojektia ollut sen jälkeen, niin ei, mä en usko, että mulle tulee enää semmoista, mitä mä niin kuin yksin johdan. Se on niin kuluttavaa. Mitä mainitsin äsken, tämä mediamaailma.fi, se on eri porukan tekemä. Mä tuotan sinne sisältöä ihan siksi, että tässäkin lähetyksessä monta kertaa maininnut semmoiset sanat, mitkä voi käydä YouTube-kanavan päälle tai videon päälle nyt ainakin. Eli mä haluan tehdä haastattelut niin, että mä en joudu miettimään, mitä mä puhun siinä. Mä kannan kyllä sen vastuuni, mutta mä en ainakaan sen takia menetä sitä videoa ja hyvää haastattelua, että mä sanon jotain tai mun haastateltava sanoo jotain. Eli nämä on perustanut semmoisen kuin mediamaailma.fi, mikä tuottaa artikkeleita, blogeja, ja siellä on mahdollista julkaista videoita. Eli mä innostun totta kai tämmöisestä, mä oon ollut auttamassa siinä kasaamisessa, mutta se ei ole mun vetämä millään tavalla. Mä tuotan sinne sisältöä, annan kehitysehdotuksia, tämmöisiä näin. Eli mä oon ensimmäistä kertaa elämässäni medioiden kanssa semmoisessa tilanteessa, että minä en päätä kaikesta, minä en kanna kaikesta vastuuta. Mä en kanna oikeastaan mistään vastuuta muuta kuin omasta sisällöstäni tällä hetkellä. Ja tää on hyvin vapauttamaa. Mä en ymmärrä, miksi mä en ole tajunnut tätä aikaisemmin, että näinkin voi tehdä media. No mutta kato, nyt on löytynyt sellainen niin kuin oikea tapa sitten, koska niin, voisin kuvitella, no mä nyt vielä kysyn tämän vielä tuohon aiempaan liittyen, että oliko hirveän stressaavaa se TokenTuben pyörittäminen, koska voisi kuvitella, että se ei ole mitenkään niin kuin, tuommoinen videoalusta ei ole mikään niin kuin ilmanen. Et oltiinko siinä aina niin kuin silleen lyhyen köyden varassa vai pystyykö siinä niin kuin suunnittelemaan sitä toimintaa etukäteen? No ei. Niin kuin kerroin tuossa aikaisemmin niistä palvelimista ja näistä, että siihen kohdistuu aina ne maalituskampanjat. Aamulla kun heräsit, voi olla palvelimet kiinni. Mutta mä oon tosi tyytyväinen, että sä puhuit tai kysyt tästä näin, koska tämä on aihe, mikä varmaan suututtaa tosi monia. Mutta kun Tokenissa oli paljon käyttäjiä, silloin on paljon ihmisiä siellä. Ja silloin on myös paljon vaatimuksia, paljon mielipiteitä. Meidän tämä niin sanottu oma porukka, mitä mä nyt sanon tämän silleen, ettei kovin moni mulle taas suutu, mutta se on, anna se, on mennä vaan. Se on äärimmäisen kuormittavaa. Siinä prässätään ihminen niin kuin ihan totaalipaskaksi.
niin kuin oikeasti ihan paskaksi. Se on aamusta lähtien paukut. Mitä säkin sanoit, että 7000 jotain viestiä, ei kun kommenttia ja sitten viestit päälle siihen. Ja sieltä tulee vaatimuksia, että sun pitää tehdä näin. Sun pitää olla siellä. Sun pitää tehdä tommonen video. Tokeniin pitää tulla tommonen. Jos et tee, minä en enää sitten tee sitä ja tätä. Ja sä oot ihan suposta. Sä oot ihan perseestä ja sä oot sitä ja tätä. Miten toi video, se puhuu EU-myönteistä, miten toi voi olla siellä? Se on semmoista jatkuvaa prässäämistä, mikä tulee joka kanavalta. Aina kun sä kosket puhelimeen, niin siellä on joku vaatimus sulle. Tai joku uhkaus, että jos et tee näin, niin minä en tee sitten näin. Ja minä alan julkisesti kertomaan näin. Ja se on mä toivoisin, että tämä meidän oma porukka miettisi sitä, koska meidänkin skenes on niitä näkyviä hahmoja, kenelle tulee eittämättä enemmän viestejä ja kaikkia tämmöisiä näin, niin ottaa sen huomioon, että jos te prässäätte ton kaverin paskaksi, niin ei se pysty enää tehdä mitään. Että sitten niitä vaatimuksia ei ole enää kenelle esittää. Tai ei ole yhtään enää mitään jäljellä. Se on semmoinen ovela, että sä oot niinku tavallaan niiden käyttäjien omaisuutta silloin, kun sä lähdet pyörittämään. Esimerkiksi tokeni oli hyvä esimerkki siinä. Kuviteltiin, että ne omistaa mut jollain tavalla ja ne niinku saa vaatia multa ja niiden pitää vaatia jotain multa. Ja se veti mut aika katkeraksi yhdessä kohtaa ja sitten kun niitä vaatimuksia tulee todella paljon ja huomautuksia jostain ihan mitättömyys. Mä muistan yhdenkin kerran, että mä olin saamarin pitkä viikko ja sitten mulla oli niitä torstai-lähetyksiä ja mä olin koko päivän vastailu ihmisille ja järjestely asioita ja sitten mä illalla vielä menen kuvaamaan sitä sinne Konalaan. Mä saan sen ulos, sen lähetyksen. Ensimmäinen kommentti, mikä tulee tokeniin, kun mä saan sen lähetyksen ulos. Miksei sulla mukin alla mitään alusia, kun toi kolisee? Siis mä räjähdin ihan täysin, että nyt loppu tää. Ja tiedätkö, kun sä oot koko päivän vastannut kaikkiin vaatimuksiin, niin sit on se mukin kolinakin vielä ärsyttää siihen. Silloin mä oon, nyt saatte tehdä itse. Ja mä lopetin torstai-lähetykset siihen. Eli se niin kun eskaloituu, se pieni mukin kolina siihen. Niin sitten kun tulee liikaa vaatimuksia, niin sitten se on vaan parempi lopettaa. Sait sä yhtään kiinni, mitä mä tarkoitin? Sai todellakin. Kato, kun siis mulla on tämmöinen, tässä kun mä teen välillä väärin ajattelija podcastissa livenä jaksoja, niin mulla on ollut muutamankin kerran repale farkut jalassa, niin se on niinku muodostunut sellaiseksi ihan niinku kammottavaksi ongelmaksi siellä kommenttikentässä ja chatissa, niin mä oon päättänyt, että mä en tee enää muissa kuin repale farkuissa niitä haastiksia. Tällä mennään sitten loppuikäet. Joo, on ne niinku, siis tavallaan mä ymmärrän toi ihan täysin, koska niinku onhan tämä, niinku, kun mäkin pyöritän tämmöistä niinku yhden miehen tuotantoyhtiöä, että kun ei ole mitään editoijaa, ei ole kuvaajaa, ei ole käsikirjoittajaa, että sä teet itse kaiken ja sitten vielä tekee haastikset ja puskee ne ulos ja luo kaikki niinku grafiikat ja muuta, niin sitten tavallaan, että jos sieltä tulee niinku hirveänä sitä nillitystä, niin se on oikeasti vaan, se on se tavallaan se pinna on sen verran kireällä jo siinä kohtaa, että ei sitä oikein niin kuin jaksa ottaa vastaan. Ja niin, sano vaan Juha. Niin, pitäisi olla vähän ymmärtäväisempi. Mä ymmärrän sen, että sitä ei välttämättä niin kuin tajua, että kuinka paljon niitä viestejä tulee. Silloin kun säkin teet tosi suosittua lähetystä, niin kuin puhuttiin, niin siellä on 50 000 parhaimmillaan, vai 40 vai mitä siellä oli. Katsoja kertoo. Ne on isoja määriä ja silloin ihmiset haluaa kommentoida ja ottaa yhteyttä. Sen yhteydenoton voi tehdä niin kuin silleen, että ottaa sen huomioon, että ehkä se ei vastaa nyt ihan tänään sieltä. Se saattaa vastaa myöhemmin ja jos se ei vastaa, okei, silloin kiire. Ei se tee sitä sen takia, että se ei halua vastata tai että se haluaa olla kusipää. Päinvastoin yleensä ketkä tekee lähetyksiä, ne haluaa miellyttää kaikkia, mutta kun se on mahdotonta. Joo,
Se on ihan täysin mahdoton tie, että mä onneksi teatteria opiskelin ja tein sitä ammatikseni, niin siinä on se, että kun yhdelle kumartaa, niin toiselle pyllistää, että se vähän väistämättä menee sillä tavalla, että ikinä sä et voi miellyttää kaikkia. Ja jotenkin niin kuin siis semmoinen, että totta kai mäkin kuuntelen niin kuin kommentteja, mitä ihmisillä että tulee, mutta silti mä teen niin kuin omalla tavallani asioita, koska se on ihan mahdotonta vaan niin kuin silleen, niin kuin täyttää kaikkien toiveita, niin se ei niin kuin onnistu. Ja tosi hyvin tuossa sanoitkin tuosta niin kuin median hallinnasta tuossa, että ei ihmisillä välttämättä ole käsitystä, että paljonko vaikka sulle tai mulle tulee niin kuin viestejä ja toiveita ja muuta, niin eikä sitä välttämättä käsitä. En mä olisi itsekään käsittänyt sitä millään tavalla ennen kuin alkoi vaikka Tube-kanavaa pyörittää, niin sitten niin kuin ymmärsin, että okei, tulee aika paljon näitä viestejä tämän asian tiimoilta. Mutta sä pikkasen möyhäsitkin tällaista niin kuin vaihtoehtoskeneä tässä, joka on melko niin kuin monenkirjava sakki, jossa on aika paljon niin kuin hyvinkin eri lähtökohdista ihmisiä, mutta niin se tuntuu olevan vähän niin kuin semmoista riitasta porukkaa. Oot sä tätä pannut merkille, kun sä oot aika pitkään sen 10 vuotta pyörinyt tässä, niin minkälainen analyysi sulla olisi tähän? Joo, mun on vaikea, jos mä tietäisin sen syyn, miksi se on niin riitaisaa, ja mä totta kai yrittäisin tehdä sille asialle jotain. Mä luulen, että siis totta, tai en luule, vaan tiedän, että siellä on vahvat ihmiset yleensä vastakkain jostain asiasta. Ne hakee sitten ryhmää taakse, vaikka niiden kaikkien pitäisi olla samaa porukkaa. No se ryhmä hajosi siihen, sitten perustaa uusi ryhmä, ja sitten tämä toinen osapuoli perustaa taas ryhmän, niin se pirstaloituu se koko kenttä siellä, ja sitten aletaan vähän niin kuin kilpailemaan toisten kanssa, että mikä ryhmä nyt järjestää minkäkin mielenosoituksen. Ja parhaimmillaan se on mennyt siihen, että yksi järjestää eduskuntatalolla ja yksi järjestää kansalaistorilla samasta aiheesta samaan aikaan mielenosoituksia ja kilpailee siitä, että kumpaa tulee enemmän porukkaa. Ne menee niin kuin tolle lapsen tasolle ne riitelyt siellä. Ja siinä on vahvat tunteet mukana aina, kun protestoidaan jotain ja tunnetaan semmoista epäoikeudenmukaisuutta asioista, niin se helposti sitten eskaloituu, mutta se perimmäinen syy, mä en osaa sanoa, okei, siellä on jonkun verran semmoista tahallista hajottajaa ja tämmöistä, mutta mä en näe niitä semmoinen niin kuin ongelmana, vaan ehkä mä näen enemmän ongelmana sen, että niille annetaan liikaa tilaa semmoiselle, mitkä niin kuin haluaa ihan ehdoin tahdoin repii kaikki rikki. Ja ei ne ole, kun me eletään kuitenkin täällä niin kuin arkea, kyllä me erotetaan ne työpaikoilta, koulusta, urheiluseuroista, ei se ole sen ihmeempää. Mutta täällä näissä liikkeissä niin jostain syystä ne halutaan antaa niille mahdollisuus toimia. Ja sitten yksi, mikä on tosi iso asia, että täällä ei saa niinku sanoa mistään mitään niinku negatiivista. Että jos meidän niinku ryhmä toimii jotenkin huonosti, niin pitäähän siitä nyt sanoa silloin. Tai jos sä epäilet jotain, että joku on toiminut jonkun asian takia niin, että niinku haluaa kampittaa jotain muuta, niin silloin sä kysyt siitä asiasta ja Ei se ole niin kuin mikään maailman loppu, että kun aina otetaan silleen, että kun sä kysyt negatiivista asiaa, niin olisi aina sitten, niin kuin, että tästä pitää alkaa nyt maailman isoin sota. Ei tästä ole hirveän kauan, kun mä kysyn sulta jotain. Kysy tosi jämtisti kovaa asiaa. Sä vastasit mulle, se keskustelu oli siinä. Ei tullut mitään draamaa, sä kerroit, mitä sä näet asiaa, mä kerron, mitä mä näen asiaa, ja se oli siinä. Ei sitä vatvottu enää sen jälkeen. Ja ainakin mulle tuli se fiilis, että mä saan sen vastauksen. Ei ne ole maailman loppuja, kun kysytään ihmisiltä asioista. Ei todellakaan ole.
ei todellakaan ole, mutta se jotenkin, jos mun pitäisi niin kuin semmoinen jonkinlainen analyysi tästä esittää, mä oon myös katsonut siis noita tosiaan Jenkkilän vaihtoehtomedioita ja sieltä kuuluu aika paljon ajatuksia, niin kun aina puhutaan niin kuin kontrolloidusta oppositiosta ja voihan sellaistakin olla, mistä minä tiedän, mutta se, että aika monesti se hajottaminen tulee sieltä oman porukan sisältä, että tavallaan siellä omassa porukassa lähtee niin kuin jotenkin sellaiset juorut liikkeelle, että se tai tuo on vapaamuurari tai se tai tämä on joku soluttautuja, mikä tavallaan se on ihan hullun kurista, mutta siis se vaan lähtee ja sitten se saa niin kuin jotenkin siivet ja siihen tulee semmoinen niin kuin riidan henki asioiden ympärille, että niin mä muistan, kun mä olin ekassa VVD:ssä puhumassa, olisiko se ollut sen nelonen silloin joskus syksyllä 2021, ja mä sitten vaan katoin sitä porukkaa siinä eduskuntatalon ulkopuolella ja ihan silleen niin kuin hyvän tahtoisesti naurahdin, että ei vitsi, että nyt on kyllä niin kuin lähtenyt porukkaa niin eri lähtökohdista, kun jotkut on siellä jotenkin rumpujen kanssa ja jotkut on Suomen lippujen kanssa ja sellaista, että tavallaan täällä on ihan niin kuin ihmisiä niin kuin elämän ihan koko laidalta, että tavallaan näitä ei yhdistä mikään muu kuin tämä huoli tavallaan tästä tilanteesta, mikä on nyt meneillään. Ja mun mielestä se vähän niin kuin on näkynyt myös tämmöisessä pienpuolueskeneessä, että ei ole oikein löytynyt semmoisia niin kuin yhdistäviä asioita sitten, että aika herkästi ihmiset on niin kuin nostanut kytkintä ja riitaantunut ja muuta, että niin se on ollut mun mielestä kanssa niin kuin aika harmillinen ilmiö tässä, että ei ole tavallaan semmoista niin kuin yhtenäistä vastavoimaa oikein ollut tälle, niin kuin, tälle valtavirtameiningille. Joo, kyllä se puuttuu semmoinen siis syvä yhteys siihen samaan tekemiseen. Voi olla, että ihmiset tuolla noin jo, me ollaan samaa mieltä tosta ja tosta, mutta sitten kun niin kun oikeasti pitää lähteä tekemään ja kasvattaa ja nähdä vaivaa, ennen kaikkea vaivaa ja aikaa ja jopa ehkä rahaa, niin se ei ole niin syvä se yhteistyö siellä. Että toi ostan ihan täysin ton, mitä sanoit. Joo. Mites nyt? Sä sanoit, että sulla on ollut tosiaan toi Hakkarainen vieraana tuossa, ja ehkä haastattelu onkin tullut ulos jo tässä kohtaa, kun tää podcasti tulee, niin missäs fiiliksissä sä katot nyt tätä niin kuin tulevaa eurovaalikevättä tässä, ja ylipäätään niin kuin, mitä ajatuksia sulla on tällä hetkellä tuosta poliittisesta toiminnasta? Sä olit itse eduskuntavaalikampanjassa tuossa ja mikä sulla on ajatus? Pääseekö sinne järjestelmään sisälle ja pystyykö siellä vaikuttamaan vai onko se tavallaan semmoista niinku protestiäänteen antamista tällä hetkellä, että ne on sitten jostain niinku vaikka perussuomalaisilta pois, kun äänestää pienpuolueita? On, siis mä ajattelen pelkästään ja ainoastaan noin. Mun piti mennä itse ehdolle, jotta mä oon varmaan 100 kertaa sanonut, että mä en ikinä koskaan lähde ehdolle politiikkaan. Sitten kun olin alkanut vähän kypsyttää ajatusta, että tokeninkin voisi jossain kohtaa laittaa telakalle ja ehkä vähän elää semmoista rauhallisempaa elämää, että ei tule niitä 1000 viestiä päivässä ja tämmöistä. Niin, sitten mä vaan päätin, että vielä mä katson tämän, niin kuin, että mä menen ehdolle, niin sit mä pystyn perustelemaan itselleni, että mä oon tehnyt ihan kaiken. En niin kuin mitenkään ajatellut, että tämä oli niin kuin tässä. Mä halusin vaan hengähdystauon siihen kaikkeen, mutta se ehdokkuus oli pelkästään ja ainoastaan sitä, että mä halusin nähdä vielä sen ja tehdä sen. Ja mä mielestäni teinkin aika hyvän kampanjan siellä, sain hyvän tiimin siihen ympärille, vähän rahaa käyttöön. Ja tein sen periaatteessa, mitä pystyin tehdä niin kuin näillä resursseilla. Ja se riitti tohon äänimäärään. Se on mulle erittäin fine ja nyt mä oon kokeillut sen. Ja mitä mä ajattelen nykypäivänä politiikasta, niin tällä järjestelmällä, mikä meillä on tämä edustuksellinen demokratia, tämä Hakkarainen muun muassa kertoo just tästä, että ei pysty vaikuttamaan. Ja tämä järjestelmä on vanhentunut ja ei toimi.
niin kyllä se on pelkästään ja ainoastaan, ainakin itselläni, niin kuin protestiäänien antamista joko Hakkaraiselle tai Junes Lokalle sen takia, että persoilta saadaan mahdollisimman paljon ääniä pois, jotta ne heräs. Sehän on viesti sinne puolueelle, että ei sovi valehdella ihmisille, koska mietitään, mitä niiden vaalilupaukset oli, niin edes keskusta ei pysty tähän. Että kyllä ne on niin kuin ihan joka ainoan vaalilupauksen pettänyt. Ja ei. Mun mielestä on nyt protestiäänin aika, jos niin kuin oli ajatellut äänestää persoja, niin jättäisi nyt äänestämättä. Jos tuntuu pahalta äänestää Hakkarasta tai Junasta, niin ei äänestä yhtään ketään. Tai jotain muuta ehdokasta, mitä sieltä löytyy. Mutta tämä on niin kuin totta kai nyt mun oma ajatus. Ja mä oon möyhännytkin tästä jonkun verran tuolla Twitterissä. Ja joku sen tuntuu ostavan myös tämän ajatuksen, mutta muuttaako se yhtään mitään, niin ei varmasti. Että kyllä meidän mitään vallankumousta tänne ei ole tulossa, mutta mä näen, että kansakaduille ja se on ainut, millä tämä saadaan muuttumaan isossa kuvassa, on se, että se kansa tosiaan menee sinne kaduille, sinne menee se 200-300 000 ihmistä, vaatii sen muutoksen ja silloin muuttuu tämä järjestelmä. Se, että me vaaleista toiseen äänestetään sinne vuorotelle demareita ja kokoomusta ja persuja tai vasemmistoa, niin mitä se muuttaa? Ne vaihtelee paikkaa siellä koko aika ja välillä leikataan lapsilisistä ja välillä leikataan yrittäjiltä sitten. Se on niin kuin 4 vuoden välein tämä muutos aina. Ei mikään muutu. Tämä järjestelmä pitää saada remonttiin ja veikkaanpa, että Riikka Purro ja Petteri Orpo ei ensi viikolla ehdota eduskunnassa, että pannaan järjestelmä uusiksi. Eli kansakaduilla. Saa toteuttaa nyt. Joo, siis mä jaan hyvin samanlaisia ajatuksia, että kyllähän sen muutoksen täytyy lähteä sieltä ihmisistä itsestään. Että toi systeemihän on, niin kuin se on tehty muuttumattomaksi, että kun tuossa puhuttiin siitä mediasta, että eikö ihmiset huomaa, niin nyt voidaan puhua politiikasta, että eikö ihmiset huomaa tätä, että nyt ne kasvaa ne demarit taas suurimmaksi puolueeksi siellä oppositiossa ja sitten me äänestetään ne sinne ja sitten siellä taas kepu tekee sitten paluun jossain kohtaa ja siis tämä on niin naurettava tämä systeemi, että me niinku korvataan yksi toisella ja aina ne käy istuu sen 4-vuotiskauden siellä ja se tosissaan, että mitä vaikka yksittäinen kansanedustaja pystyy tekemään, no Ano Turtiainen ainakin pystyy pitämään meteliä ja silleen niin kuin pääsi otsikoihin, mutta niin se, että kun systeemi, sehän on tehty niin kuin muuttumattomaksi, eli tämä niin kuin toimii tällä tavalla ja mä uskon, että toi europarlamentti on vielä isompi himmeli, että mulla oli toi Sylvi Silvennoinen kanssa sinne vieraana, joka vähän niin kuin avasi sitä Euroopan komissio ja parlamentin rakennetta, niin kyllä mulle ainakin tuli semmoinen, että ei jumalauta, että tämä on sellainen himmeli, että tämä on tehty niin kuin ihan muuttumattomaksi. Mutta niin sä sanoitkin tuossa aiemmin, tässä on varmasti moni ihminen saattanut pahoittaa mielensä tätä lähetystä kuunnellessa, niin jatketaan. Sä sanoit, että perussuomalaiset oli semmoinen kansanliike, niin mulla oli tämmöinen veikkaus, tiedäksä Juha, joskus niin kun, varmaan niin kun 6 tai 8 vuotta sitten mä veikkasin, että persuista tulee semmoinen sisäsiisti kabinettipuolue, että sieltä pikkuhiljaa niin kun häviää, koska ne oli semmoinen tavallaan kansanliike ja kansanmiehiä, niin kuin vaikka Teuvokin suoraan sahalta tulee niin kuin vähän kravaattivinossa sinne, niin että tämä ei jatku kauan, että niistä tulee ihan niin kuin poliittisia broilereita, niin kyllähän se nyt näyttää, että ne on niin kuin alkanut politiikkaa tekemään ja myös se retoriikka on niin kuin sen mukaista. Joo, kyllä ihan oikeassa olet. Mä en olisi ehkä osannut niin veikata, mulla oli kuitenkin siellä sitten mitä mä katsoin vähän ylöspäin, oli Laura Huhtasaarta ja Mauri Peltokangasta ja jopa Leena Meri ja tämmöisiä niin kuin hahmoja mulle, mitkä niin kuin tavallaan vakuutti, mutta jollain tavalla
onko vakuuttaa oikein sen, mä en tiedä, mutta siis niin kuin, jollain tavalla niin kuin, antoi uskoa siihen, että ne ei anna tälle tapahtua sitä, mitä nyt on tapahtunut. Eli voin myöntää, mä olin täysin väärässä persujen suhteen ja nykypäivänä, kun musta tuntuu, että niistä on enää jäljellä se, että ne jankuttaa jotain maahanmuuttoa niin kuin tällä hetkellä, mikä ei ole ehkä kai ole mikään ongelma nyt siinä, ainakaan siinä mittakaavassa, mitä se on aikaisemmin ollut. Niin kyllä pitäisi olla jotain muuta, millä mut saa vakuuttuneeksi kuin maahanmuutto. EU-ero-hankkeesta ne luopui ihan täysin. NATO ne boostasi ihan täysin. Tämmöisiä asioita. Esimerkiksi mä äänestin Leena Mereen, mikähän ei nyt eduskuntavaaleissa, vaan sitä edellisessä. Sen takia, mä muistan vielä, kun mä katsoin vaalikoneesta sen vastauksen, että ei NATOon liittymistä. Okei, asiat muuttuu aika paljon tuossa tuolla Ukrainassa, mutta miksei sitä ei järjestetty kansanäänestys? Mä annan sille ääneni sen takia, mitä se oli vaalikoneen siinä vastannut, mitä se muutenkin puhui tuolla noin, että se oli aika jyrkkä ei NATOlle. Ja silti se halusi liittyä sinne sitten. Se oli mulla semmoinen nyt ihan vihon viimeinen. Totta kai mulla on ollut aikaisemminkin persuja kohtaan niiden petoksista aika katkera maku suussa. Mutta kyllä toi oli niin kuin ihan vihon viimeinen juttu mulla. Ja nyt se menee vaan hurjemmaksi koko ajan. Ei EU eroa, ei mitään. Ja nyt sieltä tulee EUn yhteisvelka. Se on todennäköisesti syksyllä meillä. Se myydään tuolla Ukrainan turvallisuuden, Euroopan turvallisuuden rakentamiselle. Ja kuka siellä on maksumiehenä taas? Persut hyväksyy ja Suomi maksaa. Ja niin se oli edellisellä kerralla, kun persut oli samalla hallituksessa. Silloin luvattiin, että tämä asia toistu, mutta nyt puhutaan jo yhteisvelasta. Ja seuraavaksi vedetään Suomen lippu Salosta veke ja pannaan EU-lippu tilalle. Toivottavasti ihmiset heräsi tarpeeksi aikaisin. Joo, ja kyllä mä luulen, että siellä puolueessa, niin siellä varmasti siellä on niin kuin soraääniä siellä sisällä, mutta kaikissa puolueissahan on puoluekuri nykyään. Ja myös niin kuin, se on melkoista sisäistä nokkimista, mitä mä oon niin kuin tiedän tuolla isoissa puolueissa, niin siellä on ne suosikit ja vähemmän suosikit ja keneltä estetään ehdokkuus ja ihan sellaista, niin kuin, sehän on peliä, se on poliittista peliä, mitä siellä käydään kulisseissa, niin nyt ihan selvästi tämmöinen niin kuin salonkikelpoinen linja, niin se on niin kuin vienyt voitoa siellä puolueen sisällä. Kyllä, ja nyt suosittelen vahvasti katsomaan mediamaailma.fi, se Teuvo Hakkaraisen, se kertoo nimenomaan juuri tuosta. Puolueen hallitustakin johdetaan neljän puheenjohtajan voimin. Se on ihan käsittämätön, mitä siellä persus tapahtuu. Katsokaa se. Se on 15 minuutin haastattelu. Katsokaa se. Joo, ja voidaan laittaa linkki tuonne videon kuvauskenttään, niin ihmiset löytää sen myös sitä kautta. Mä katson tuossa kelloa. Me ollaan, Juha, vähän vajaa pari tuntia tässä juteltu. Kyllähän tässä niinku aika... Joo, aikaa vierähtäisi ja me ollaan ihan niin kuin raapastu pintaa vasta tässä, että kyllä mä luulen, että meidän pitää niin kuin kakkososaa ottaa tässä jossain kohtaa, koska tämä on niin laaja tämä koko homma, mutta niin, mä voisin kysyä pari kysymystä sulta, miten sä näet niin kuin tämän suomalaisen vaihtoehtomedian tulevaisuuden, onko sitä olemassa, koska niin kuin sanoitkin, niin Jenkeissä on esimerkiksi se on ihan toisella tasolla toi homma. Ja totta kai niin kuin asiat myös vaatii rahaa, että vaikeapa se on niin kuin ilman sitä lähteä luomaan. No totta kai videoalustoille pystyy tälleen itsenäisesti omalla taskurahabudjetilla luomaan juttuja, mutta niin saadaanko me jossain kohtaa Suomeen oikeasti niin kuin semmoista niin kuin jopa kaupallista vaihtoehtomediaa, toimijaa tai toimintaa? Mitä sä veikkaat? Siis kyllä mä uskon, että me saadaan, mutta mistään muusta se ei ole kiinni kuin rahasta. Siihen tarvitaan niin kuin oikeasti isoja summia rahaa, että ihmiset pystyy tehdä työkseen sitä. Osaaminen meillä on. Meillä on hyviä haastattelijoita, meillä on hyviä artikkelien kirjoittajia. Osaaminen on meidän. Raha puuttuu.
ja se, siis kun se ei ole kyse mistään 100 000:sta, siinä puhutaan miljoonista rahaa, että sä pystyt aamu-iltavuoro, viikonlopputyö, tutkivat, videon tuotanto, tämmöinen näin. Ne on isoja summia, mutta mä uskon, että semmoista löytyy, koska se on löytynyt muuallakin. Silloin kun mennään tarpeeksi siihen epätoivoisuksi, niin sitten nämä massikeijot kävelee tuot esiin, että no niin, ne kysyy, että mitä tämä maksaa järjestä hoida. Niin tota, mä uskon vahvasti, että näin tulee joku päivä tapahtua, mutta vaihtoehto media ei tule kasvamaan tästä, mitä se on nyt. Me voidaan tehdä näitä videoita, nämä on vähän harrastamielestä tehty, ja joskus saadaan joku jymypaukku, mikä sitten menestyy paljon enemmän, mutta semmoista säännöllistä uutisotantoa, keskusteluaiheiden nostamista me ei saada ennen, kun meillä on kunnon rahoitus tähän näin, että me pystytään säännöllisesti tuottaa. Launonen painaa keskiviikkoiltana, Juha Korhonen painaa torstai-iltana lähetystä ulos ja sitä rataa ja maanantai, tiistai ja sinne, niin, ja sitten samaan aikaan artikkeleita ulos. Et se, kattokaa, miten media toimii. Eli kun sä pääset siihen samaan, millä tavalla muut toimii, niin tota, silloin me vasta ollaan haastamassa valtamediaa, ja sekin on muutaman 2-3 vuoden projekti, että sä nouset siitä sille tasolle, että ihmiset menee aamulla sen kahvikupin kanssa sinne sun sivulle lukemaan, mitä maailmalla on tapahtunut. Eli lyhyesti, vaihtoehto media tulee hyppäämään seuraava stepin eteenpäin siinä kohtaa, kun löytyy reilu rahoitus sille. Ja uskon, että se tapahtuu niin kauan, kun ei ole rahaa, niin se on suunnilleen tällä tasolla, mitä nyt on. Joo, mulla on vähän samanlainen veikkaus, että se jos vaikka katsoo noita yhdysvaltalaisia vaihtoehtomedioita, niin vaikka joku, no ääriesimerkki joku Alex Jones, niin sillä on niinku mahdollisuus tosiaan tuottaa sitä niinku sisältöä, mutta siinäkin on, se on vähän niin kuin, että hän on yksin siinä niinku, se tavallaan keulakuva sille, että Se vaatisi semmoisen niin kuin pienen mediatalon. Se on ihan eittämättä siis mediatalo, se. Joo, siis mediatalo se pitää olla. Se ei voi olla yksi tämmöinen ohjelma. Se on hyvä, että yksi tämmöinen henkilö menestyy, mutta silloin ei puhuta niin kuin uutistuotannosta, vaan me tarvitaan se uutistuotanto ja nämä lähetykset. Kyllä, ja video ja radio ja niin kuin kirjoittava toimittaja, niin kyllä se niin kuin vaatii porukkaa, mutta en mä sitä niin kuin mahdottomana pidä, ja mä toivoisin, että sellainenkin aika tulee, koska meidän media on tosiaan niin kuin ihan järkyttävän yksipuolista tällä hetkellä, niin sitä pitäisi jollakin tavalla niin kuin haastaa. Ja onhan tässä toimijoita ollut, mutta se on aina melko myrskyinen tie lähteä niin kuin tolle niin kuin noitten rampille skeittaamaan niin sanotusti, että kyllä siellä aika niin kuin kylmää kyytiä niin kuin tulee, että sitten siinä tavallaan se ei ole helppo paikka lähteä haastamaan noita mediakanavia. Ei, mutta sitten kun sulla on resurssit kunnossa, niin kyllä se helpottuu paljon, että sulla on joka osa-alueelle ukot, siellä on asiakaspalvelu, siellä on sitten vaikka no joo, miten nyt yrityksiä pyöritetään, jokainen ymmärtää, että aina pitää olla työntekijä siellä, ja sitten kun sä lähdet yksin niitä haastaa, niin onhan se vähän semmoista räpiköimistä, että varmaan nekin nauraskelee siellä, että lyödään se nyt tuo poika laudata tuosta noin. Joo, todennäköisesti. Me ollaan aika mittavasti tässä ehditty käymään Juha teemoja läpi, mutta niin olisiko sulla vielä jotain niin kuin ajatuksia tai terveisiä, mitä sä haluaisit jättää tämän podcastin katselijoille ja kuuntelijoille? Ei mitään. Mä oon ensinnäkin kiitos kivasta keskustelusta. Nämä ei aina ole helppoja aiheita, ja vaikka välillä kritisoikin jotain tiettyä kohderyhmää, niin ei se ole millään pahalla tarkoitettu. Et meidän pitää vaan opetella, oppia niistä ja ottaa muitakin vähän huomioon, että pystytään toimimaan sitten paremmin, mutta ei mulla oikeastaan sen ihmeempään. Tämä 2 tunnissa kerkeä aika paljon, mutta hyvin vähän, kun lähdetään miettimään syvällisesti, mitä
niin kuin etukäteen mietin, että mitä olisi voinut nostaa, mutta se on toinen 2-3-tuntinen taas, niin me voidaan joskus Antika ottaa uudestaan se sitten. Että kiitoksia. Kiitos Juha, kun sä ennätit vieraaksi, ja mun mielestä ihan ehdottomasti niin voidaan ottaa jatko-osa, ja jos tässä kesän päälle on liikkeellä etelässä, niin voidaan ottaa vaikka ihan kasvokkain, koska huomasin, että tämmöinen pari tuntia on aika lyhyt aika, kun lähdetään näin isoihin teemoihin, niin voidaan niin kuin jatkaa tässä sitten, ja mä toivon, että jos jotain tästä saa, niin ainakin sellaista niin kuin moniäänisyyttä ihmiset niin kuin jotenkin oppisi arvostamaan tai ymmärtämään, koska mulla koko tämä podcastin idea mulla lähti tavallaan siitä liikkeelle, koska mä huomasin, että ihmisiä maalitetaan tai ihmisiä niin kuin lokeroidaan. No joku ääriesimerkki, joku Maria Nordin, josta vaan niin kuin kirjoitetaan tiettyyn tapaan. Niin silleen, että mitä jos me annettaisiin niille ihmisille sitten puheenvuoro, että sulla on tässä platformi niin kuin tulla kuulluksi ja niin kuin kertoa omat näkemykset, niin se on ollut mulla se ajatus koko ajan tässä, ja mä oon halunnut niin kuin sananvapautta harjoittaa, niin isot kiitokset Juha, että sä tulit niin kuin puhumaan, ja varmaan joillekin piirtyi vähän niin kuin paremmin kuva, että mikä mies se Korhosen Juha on, niin tämän meidän keskustelutuokion myötä. Joo, ei mitään, kiitoksia. Ja kiva, että jengi katsoo näitä. Just näin. Ja vielä voisin loppuun ottaa porukalle pienet muistutukset, että jos sä oot tykännyt tästä mun ja Juhan juttutuokiosta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, ja jos sä tykkäsit tästä meidän keskustelusta ja koet tämän tyyliset keskustelut tärkeiksi, niin laita tämäkin video jakoon siellä sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta kuten totesin, niin isot kiitokset Juha, ja me jatketaan sitten seuraavissa asiayhteyksissä. Ja ei muuta kuin isot kiitokset myös katsojille ja kuulijoille, ja tuttuun tapaan totean, että nähdäänpä seuraavan podcast-jakson merkeissä. Moro!